9 p.m. Niin mä tässä vissiin käyty niin vielä missään. Ei, kun tähän me lopetettiin silloin viimeksi. Niin. Sitten jatkamme tätä. Nyt itse asiassa taas muistaa, että mitähän vittua tässä nyt on tapahtunut tähän. Tuota noin naaniin. Oliko se... Ketäköhän me vikan haastateltiin siinä oikein? Olikohan se saatana Emma? Oliko se... Niin, ei niitä yksi enää sano kiinni. Joo, niitä ei pystynyt. Emma's killed. Emma's criticize lime over a birthmark which he believes contributed. Niin on tossa. No tosta laajemmin. Mun itse murhasta vähän enempi juttua. Mä veikkaan, että ne Atlaksia katsotaan tonne takaisin nyt, niin varmaan tänne katsotaan. Eiköhän siellä mettissä taas on jotain. Joo, nekin voi käydä sitten läpi. Täältä näkään löytynyt heti jotain. No niin, pääsee. No, I never remember to buy one. Päästään sinne. No ihan oli taas kyllä hieno. Päästään sinne varastoon tuolla. A few more questions, if you don't mind. Taas saatavilla. Näin paljon kysymättä, kun ei päästy kysymään, kun tää oli siellä. So tell me more about this doll burning. It's a symbolic ceremony we perform every few weeks on the course. What's it about? It's about burning your old personality and finding a new one, a better one. So the dolls are... You. They represent you from the past. Each doll has a picture of the student as a child or a teenager. And they burn the doll and symbolically destroy their old personality. It's quite simple but effective, I find. And why did that girl shout? Because it's an emotional thing. She's quite clearly become very attached to her doll. They do spend the first month with them. We tell them to take the doll everywhere with them before they actually go through the doll burning. And you believe that's a good thing? Destroying your past? Of course it's a good thing, Inspector. We're all shackled to our past, particularly you by the sound of it. Perhaps we should make a doll of you, Inspector, and burn that. What do you think? No, thank you. You're probably right. I'm not sure it would do any good anyway. Semmosta vittuilua. On semmosta kivaa pikkujuttua. Doll burning ceremony. I didn't realize you were a musician. Oh, well, I'm not really a musician. I mean, I dabble a little bit. To be quite honest with you, I'm far more interested in collecting guitars. You're not in a band? Well, I did audition. I did audition a few years ago. When I say a few years ago, of course, I mean about 20 years ago. Doesn't time fly? What band was that? Oh, I can't remember. Something Stone. Aren't they all called something Stone? Hammerstone. That's it. And you still collect? I haven't bought a guitar for over a year. I feel I've moved on. Oh, toki oli joku Stone. Mikä se oli se niitä? Tää on se vaimo puhunut sitä, että se on ostanut vasta vähän aikaa sitten kitaran tai jotain. Niin se osti siltä Emmalta sen kitaran. Can you tell me about auto-hypnosis? No. What would you like to know? Do you use it on the course? We dip into it occasionally, but it's not a major feature of the course. I would say that, well, a minority of the students know how to use it, but the majority wouldn't know and have a clue. It's not a requirement of the course. No, not at all. We don't ask people to do things that they're not comfortable with. There's no bribery, no coercion. We're thinking about phasing auto-hypnosis out, actually. What's the reason for that? Well, to be perfectly honest with you, Inspector, it doesn't actually work very well. All right. Do you know what this is? Well, I think it's a bag.
Is it a bag, Inspector? The shop. Oh, yes, the costume shop. Yes, we used to hire from them. For the course. Well, yes. For the course, at the end of each stage, we have a little party and we ask students to dress up or try acting out being somebody new, their new selves, as it were. Could you explain a bit more? New selves? One of the main elements of the course is learning how to act, how to be whoever you need to be in any given situation. I think you'll agree, Inspector, that business is about being the right person in the right situation at the right time. What it does, it helps them to detach themselves, become somebody new, pretend, you know, that kind of thing. It's surprising what a little bit of cross-dressing can do for you, Inspector. You should try it. Not at this stage. What do you know about your father's money-stealing stunt? Oh, well, yes, that was something that Dad decided to do as part of the shock aspect of the course. But he went too far, you believe. He usually does. And do you think it did have anything to do with Liam's death? No. Liam wasn't like that at all. I mean, that was just a simple, unfortunate coincidence. I mean, Liam had his own problems, but he didn't have any problems with the money shock stunt. No. Emma's guilt. What do you know about Emma Bowman criticising Liam before his suicide? I was there. I witnessed it. Well, I know Emma blamed herself for his death. Did she? Well, she was upset and all of that, but I wouldn't blame her, Inspector. I really don't think she had anything to do with it at all. You don't think? Liam was a very confident person, very outgoing, very strong individual, or so it seemed. I mean, people are free to do what they like. Even something as irreversible as bumping themselves off. Sad though that is, of course. Oh. Okay. Joo. Play Emma fast, deadline was strong and outgoing, things people free to do what they like. Olikohan tällä joku, että se ei niinku, niin mikä liittyy tuohon kauppaan? Niin, mutta se vissiin on ollut vaan, että sen niinku sanonut. Vai sanoiko sen faija, että se on nostanut sieltä nyt? Joo, sano joo. Näkyykö Ryan's Guitar Collectionissa se bändi, että mikä bändi? Onko se nyt siis sama kuin se oli? Se ei ollut kuitenkaan ihan sama. Ei ollut Hammerstone, se oli joku Stone, sekin muistaakseni vaan muista. Blackstone. Mutta toi tulee hapsuissa, on voinut muistaa vaan väärin. Niin, eikä noin liity toisiinsa jollain tavalla, mutta Joo. Olisiko me löydetty tuolta jotain? Ei. En tästä vanhasta muistista ainakaan tullut mitään ihmeellistä tuossa mieleen. Mä kattoo näitä, kun ei nyt muistakaan. Mun hiiren rulla pukailee, niin tää vetelee välillä itsestään Voiko sitä rullaa nuolinäppäimillä? Siis me oma käytän niinku hiirellä. Joo. Joo, Thank you. Probably be back later. Vielä. Kai siellä keittiössäkin kannattaa nyt vuoden vuoksi käydä. Tai tuolla toisessa huoneessa. Aikohan ne sen päässyt? Äsken ne ei päässyt. Ei oli se äskenkin kyllä. Ai oli, okei. Okay. Oli. Jos täältä rituaalista jää niin jotain exciting things, no eipä oo jäänyt. Ei jäänyt mitään. Ei se keittiössäkään mitään, mutta nyt täällä on niin. Mä nyt täällä yritin miettiä, että oliks täällä nyt sit jotain siellä jumia. Jep. Joo. Taas vielä tähän TV:ään ja siinä on mikään sama DVD-paili siinä. Tiedät. Sitten on tosin tosta ei tullut vissiin mitään kyseenalaista. Tai mistä voi kysyä siitä. Vittu markkinointi DVDstä, siitä ei vissiin tullut mitään systeemiä.
Ja se oli vaan se justiinsa se varastamistemppu, minkä siitä sai sitten. Joo. Go left into the clearing. Lefti, joo. Etilläkään ei ole mitään. Continue to the path end. Ja niitä on pätendi niin jälkeen. Joo. Nyt oikealla. Joo, juu. Onko siellä ollut mitään? Tästä sinne oikealle, kai siellä kannattaa käydä, jos siellä nyt on jotain ollut. Eipä ollut. Siellä bubin takana. Niin, nyt meidän pitää käydä vasta. Onnea käyttää sitä taskulampua. Varmastikin nyt löytyy jotain. Kirja. Oho, Ferrari. Devil worshipper. Venäkää, että on muokattu There's the vaan mask symbol again. Looks like someone's been trying to make a point. Niin se on varmaan se James tehrinyt varmaan ne autot. Tällä Ferri. Meillä on tuo ihme logokin. Joo. Mennäänpäs vaikka heti Jamesilta kyselee. No. Se päädys ei ole kertaakaan ollut mitään. Mä katso sitä A jälkeen. few more questions, if you don't mind. Mitäs me ollaan? No, tosta kysytty, okei, tosta päkistä on vielä kysytty. Seen this anywhere before? Nope. No, tää on onneksi lyhyitä vastauksia, jos ei tiedä mistään mitään. Know anything about these? Nope. No, Aika jännä. no niin, no, mutta jos on ton tehnyt, niin eikä se sitä myönnäkään. Niin. Ne voi olla jo. That's all for the moment. Thank you. Tattelijassa siellä kiinni. Se on kuitenkin aika kallis auto tuo Ferrari, että aika myöhäisi ensimmäisenä töhrineen jotain joku Ferrari. Eikö? Go left. Eli West tonne, no. Ja täällä Siellä on vieläkään saattanut mitään. Kyllä siellä jossain kohtaa pakko olla jotain. Tuskin siellä on kasvihuoneessa nyt enää mitään. No. Nyt pääsee takaisin tonne house. Joo, pitää katsoa tälle A couple kyselystä. more questions, if that's okay. Skildi, joo. Do you think Emma's criticism of Liam on that last night led to his suicide? I doubt it helped. Did you encourage Emma to criticize him? I didn't encourage Emma to do anything. I merely told her what we tell every student to do, to express themselves as they want to. It would be out of order to criticize them after that, wouldn't it? However, I didn't expect her to criticize his birthmark, if that's what it was. That's a decision she took herself. So you didn't know her well? No, not at all. Eikö Eikö toi? tämä disko? Haasin yhden, tässä on muuten joku. Niin kun se osti sen salaisen korun sille. Mutta noin. Aika vahvasti. Ja sitten se pölli sen lompakon kanssa siltä. Lompakko sekoon. Did put it... Oh. Juu, Niin, mutta täällä se väittää, että se ei ole... se ei ostanut keitille siis. Kun ei se ostanut keitille, kun se osti sille niin, vitut. Niin, mutta tässä se väittää, että Niin. Mutta ei kyllä välttämättä ole, mutta bought a freedom necklace. Artik New, didn't accept. Ja sitten se olikin, Emma oli kysynyt sille, että onko se ok vissiin sanon niin. Tolta vittu äijältä. Do you know what these are? Yes, that's Ryan's car. Another
toy he managed to ruin. It was vandalized sometime last year. You know who did it? I don't believe anybody was ever prosecuted for it. Joo. Tietenkään voi sanoa, kun se niin on, mutta näitä ei voi samasta sitä mistä käyttää, niin se ei voi oikein käyttää Mut sekään nyt ei ole ihan 100% faktaa, että antaako se sille Emmalle sen korun, mutta luultavammin. Joo, mutta sitä ei voi käyttää periaatteessa sitä vastaan, koska se ei ole sanonut, että se olisi antanut sitä Emmalle, niin me ei voi periaatteessa yhdistää niitä, että siinä olisi jonkunnäköinen ristiriita. Niin, mutta on tässä ollut jotain noita päätteltävissä olevia hommia, mitä ei välttämättä voinut tietää. Kai sinne mitään menetä edes kokeilla. Niin vaan sen kokeilla. Tää. Both a freedom necklace for a student. Se menee siihen. Okei, se menee siihen kuitenkin. Yes. You say you didn't know Emma, yet you bought her a freedom necklace. I don't remember saying anything about buying Emma a necklace. So you didn't buy her one? So you did buy her one? So that means you must have known her, and quite well too. Stop making such a big thing about this, Inspector. Look, I've been around a few years. The clock is ticking. And I admit I have embarrassing weakness for attractive women. It was a stupid mistake, but that's all it was. So you're saying you tried it on with her? No, I didn't try it on. I bought her a necklace. I'm not aware that there's a law against buying presents unless, of course, the Third Reich has been elected while I was at a bridge party. Emma was old enough to make decisions for herself. And as a matter of fact, she decided that she didn't want to be bothered with an old fool like me. So nothing happened, no mistakes, nobody got hurt. All right. Like father, like son. No surprises there. I wonder how many students Paul has tried it on with. Okei. Minä näyttelen nyt tätä autoa kuvaa muillekin vielä tässä kohtaa. Jep. Nyt täällä vielä tsekkaan. Mä kyllä tän vissiin tsekkasin silloin. Ei, kun me etkää. Okei. Lopetit suoraan siinä kadulla. A few more questions, please. Thank you. Likely nowhere. Have you ever seen these? It's Ryan's car. It got vandalised last year. His camera had been stolen, so I took pictures. God, whoever did it made a mess, didn't they? But nobody was prosecuted for it. Not that I remember. The insurance paid out, though. En näe, ettei mitään niinku sanoa, että mitä vittu sä oot kaivellut meidän varastoon. Ryan's camera had been stolen. Sekin. Rebecca took the photos. Right. Joo. Be back later on, if that's okay. Onko se auto muuten vielä siellä pihassa siellä niitten perkeleen takapihalla se tuo Audi? Niin täällä vai? Jep. Siinähän se. Audi TT. Ei siinä ihmeempiä sitten. Kai sitä sille Simonille ja Emmalle voi näytellä sitten kanssa. Tässä oikein nyt niinku muutakaan ole oikeesti. Se... Ask you a couple more things, please. Do you know anything
about these? Nope. Sorry. Eipä vissi. Doesn't recognize the photos. Alright. Mutta oli vuosi sitten, niin mä en tiedä kuinka kauan toi on tuo saatana. Mietin vaan, että onko puhunut täällä itseänsä jollain tavalla. Niin. No tuo Ryan Guitar Collectionissa voisi ehkä jotain olla. Tai sit, missä kohtaa sä sanoit, että se on se suhde. Nyt oli Blackstone. Mistä se muuten... Näis. Tuossa Gates-argumentissa se vitun. Poop of the college. Had an affair with Ryan. Gate wanted to plug. Näitä ehkä voisi jopa käyttää siinä. Ehkä. Otas tätä ja sitten tätä. Ei. Niin, ei se tarkoita, että se tuosta mitään tietäisi tietenkään. Okay, that's it for now. Yep. Thank you. En muista sitä. Toi oli vähän outo kyllä toi. Ja siis olihan se loogista, että sitä pystyi käyttämään sitä korua tohon. Mutta periaatteessa se ei ollut itseään puhunut pussiin missään vaiheessa Pauli kuitenkaan. Siinä ei periaatteessa ollut mitään ristiriitaa siinä, mitä se sanoi. Niin, mutta niin. Have you seen these before? No, don't know the car. Okei, tääkään. Luulisin nyt, että tietäisi, että se ajaa Ferrarilla. Vittu, luulisin, että tollanen nyt jää niinku mieleen. Niin, no mutta tää on ollut vasta niin vähän aikaa sitten tossa, kun Niin 3 kuukautta, niin 3 kuukautta, se on totta, niin, joo. Mutta silti Paulilta varmaan saa enemmän. Thank you. Probably be back later. Siellä on luultavasti nyt nimittäin taitaa olla silleen, että me ollaan taas tutkittu kaikki mahdollinen. Vaikka meillä ole käyty siellä greenhouseissa. No joo, se on ainoa paikka, missä niin. Käydään nyt vittu sielläkin, ettei nyt jää varmasti mitään niin sitten vahingoskaan näkemättä. Jos siellä olisi joku vetää vittu aineita ja viinaa. Niin, sitä tiedä. Nothing to see here. Jep. No, nyt ollaan sit käyty vissiin joka paikassa. Ollaan joo, että tää nyt vähän niinku tarkoittaa sitä, että ristiriitoja pitäisi löytää. Ja luultavammin joka tosta Paulista tai Ryanista, veikkaisin Ryania, kun nyt sitten pystyy, niin meillä sille vielä näytetty sitä meillä on niin totta, meillä on näytetty sille vielä Ferrarin kuvailla, totta kai mennään sinne ekan. Kuitenkin kun se oli sen kärry, että... Just a few more questions, if you don't mind. Sanoa, että se ei ole sen auto. Do you know what these are? Oh, yes, that's my old car. It was vandalized. I took those for the insurance company. Where did you find those? At the pub. You know who did this? Yes. A girl called Lisa Blint. She was on the course, very strange girl. And why did she write the words devil worshippers all over your car? Well, she was a very strange girl. She had a lot of psychological problems. I'm not entirely sure, Inspector. I mean, she took a dislike to the course for some particular reason. I couldn't quite put my finger on it. And she asked for a refund. I declined. And she decided to spray her disapproval all over my car. Odd thing to spray, isn't it, though? Devil worshippers? Well, she was a very odd girl, Inspector. Maybe she thought it was a way of getting back at us. I have no idea. Did Rebecca know about it? Well, yes, she did, but I wasn't about to unleash Rebecca on her. She can be quite fierce sometimes, you know. And I mean, the girl wasn't vindictive. She had psychological problems. She lives in the village, actually.
The rundown house at the end of the lane. Can't miss it. Really? Right, thank you. Osataan uusi No, tässä mesta. tulee joku ristiriita tässä saatanan paskas kyllä. Mutta se on Ryan Carvan tuossa last year Carvas. Vanhalaista by student called Lisa Blint. No. Don't know why Lisa brought Dale. Lisa lives alone the end of the... nyt me päästään sinne end of the laneille. Joo. Käydäänpä siellä nyt. Thank you. Probably be back later. Eiköhän tolla on ollut joku suhde sen Liisan kanssa tai jotain, kun se on jauhannut sille sen vaimolle saatana bullshit, että se sanoo, että Siinäkään ei tule mitään ristiriitaa, että se ei tiedä se muija siitä. Jep. End of the lane. Could that be where Lisa lives? Run-down house at the end of the lane. That's what Ryan said, wasn't it? Vittu sitä määrää taas, mitä tälle joutuu näyttää näin. Joo, se on muuten just tosi vitun siistiä. Saa puolen tonne monolle. Is it Lisa? Yes. Inspector Jenks, I'm investigating an incident in the village. I wonder if I could ask you a few questions. What sort of incident? I'd rather come in and discuss it if that's all right with you. I promise I won't take long. Thank you. Mä kestää aika pitkään. I'll just go in here, yes? I have to go out in a minute. Oh, look, I can come back later. I might not be here. What did you want to ask? I just wanted to ask you, did you know Kate Vine? No. Tää muuten voi olla, että tässä edes pääse kyselemään näistä. Well, I heard that you're familiar with Atlas, the life skills training company. What do you want to know about Atlas? Well, I heard you reacted badly to it. Of course I reacted badly. So would anyone. Now, why do you say that? Because they're devil worshippers. Devil worshippers. They're making demons appear. They're tricking everybody. They're getting people to join up, then they're putting demons inside them. You can see them. See who? Demons. Where could you see them? In the mirrors. At Atlas. Any mirror. You can't get rid of them. They stay inside you. So, how did you get rid of them? I didn't. You still see them? Muuttuuko tää kun vitun kauhuleffaksi? Mä en uskalla pelata tätä enää kohta. I just don't look. I put all the lights on. I make sure it's all bright. I put them on when I need to look in the mirror. Nyt jos tästä tulee joku vitun hyppysäikkö, niin vittu mä lopetan tän saman tien. If I make sure everything is bright, I just see myself without seeing the other person. Who is the other person? She's like me, but older. It's like her eyes sink in. She's all wrinkled, with a wrinkled mouth. Like she's dying. And then I realize I'm her. I'm not me anymore. I'm her. Vasta aika skitsofreenin kautta tää muija. I'm sorry, I have to go now. I'm sorry. I'm sorry. Eikö me tutkitat sen kämppää? Ei. Ikään ton ristinkin nyt kertoo tosi jotain, saatana. Kyllä, What a very fragile and disturbed person. And utterly convinced that Atlas are worshipping the devil. No, How are Ryan and Paul going to get out of this one? Päästään kyselemään kuitenkin tosta nyt vähän lisää. Ask about a few more things, please. Do you know anyone who is interested in or involved with devil worship? Have you met Lisa? Which Lisa are you talking about? Mad Lisa, lives on her own, doesn't like mirrors. Yeah, I've met her. You think she's mad?
If you can't look at yourself in the mirror without seeing ghosts, you've got problems, don't you think? How do you know her? She came to the farm for some eggs a couple of times. Got talking to her once, that's all. And what did she tell you? Nothing much. Except she thought the devil was after her. What did you tell her? Told her the devil needs a good reason to be after you. But she was just like most people, really, blind to herself, except she was more extreme. That's all madness is. Being blind to yourself. Joo. Voiko näitä käyttää? Ei. En usko, että tästä saa mitään irti. That's all for the moment, thank you. Ei muuta kuin sitten taas perinteisesti kyselemään kaikilta noita. Ja se Pauli on liikaa roolissa. Ai niin, no joo, käydään täällä. Niin, no täältäkin nyt ihan hyvin. Onks tällä haju? Couple more questions, if that's okay? Have you ever come across anyone interested in or involved with the occult? As in black magic? No, why? Atlas don't use occult techniques or anything like that? Atlas? Not unless Ryan's got a secret he's not telling me about. Why, who's been talking? Just a line of inquiry. Okay, thanks. Okei. Toi nyt ei varmaan pahemmin auta taas tähän systeemiin. Ei, me ollaan muuten kysytty tästä sitten. Do you know anything about hypnosis used on the Atlas course? Are you sure you mean hypnosis or the power of persuasion? What's the difference? Not a lot. But if you want someone to do something, it's usually easier to ask nicely. Atlas used persuasion techniques. Well, don't all businesses use it, Inspector? Ever heard of advertising? Kaivas suoraan mikä okkultismi laittaa. Be back later on, if that's okay. Few more questions, please. Do you know anything about devil worship, Paul? I beg your pardon? Devil worship? Satanism? Am I missing something here? I heard Atlas had elements of Satanism on the course. You were misinformed. We're a training company, we're not devil worshippers. What kind of a question is that? So you've no interest in the occult? No, Inspector, I have no interest in the occult any more than I have interest in pole vaulting, cheese making, or snake charming. Anything else you want to know that I'm not interested in? That's fine, thanks. Not routine accusations of interest in the occult. Tää ei kyllä vissiin mitään satanismi läppää kyllä heittänyt, että se on ollut se sen poika vaan. Niin totta. Thank you. Sehän Probably puhuu be back siitä, että se on later. lukenut niistä okkultismista ja muusta. Juu. Oli hyvä veto, kun mä painoin, että tuo Atlasta niin käy jotain. Ei. No ei. Ask you a couple more things, please. Has devil worship ever been part of the course, Ryan? Am I correct in assuming that you have spoken to Lisa Blind? You would be. She's been telling me all about the Atlas obsession with Satanism, Ryan. Then if you've met Lisa Blind, then you will have worked out for yourself that she has a very vivid imagination. She also has psychological problems, diagnosed psychological problems, as a matter of fact. So where did she get the idea that you lot were devil worshippers?
I really have no idea. The girl is insane. She's frightened of her own shadow, bless her. She actually thinks that demons are possessing her even now. You really can't trust a word she says. So you are saying there has never been any devil worship at Atlas? I don't even know what devil worship is, Inspector. It's not something I particularly know anything about. I certainly don't recall anyone ever having worshipped the devil at Atlas. We even tried to help the poor girl by paying for some treatment, but she didn't want it. Really? It's not easy to offer someone help when they think that you're the problem. No niin, eli täällä on tässä Nana Devil's Worship ja sitten täällä on... Se oli se vissiin se vitun peili. Onko se peili? Tästä... Just read. Aha. So you used to read a lot about voodoo and satanic rituals, but you don't know anything about devil worship? Well, obviously, I just meant we don't worship the devil. We're not devil worshippers here at Atlas, Inspector. Ridiculous. But the point is, Ryan, that you claim not to know anything about it, but admitted you were obsessed with it when you were younger. Are you sure none of that made its way onto the Atlas course? And that Lisa isn't basing her beliefs on anything within that course? Lisa isn't basing her beliefs on anything other than her own imagination, Inspector. Look, we do use some techniques that some students find difficult, disturbing. We encourage them to see things differently, that's all. And some people simply aren't up to that. Some people, like Lisa, that's why we introduced the aptitude test. What's the aptitude test? This. We ask students to fill in an aptitude test, medical history, psychological issues, that kind of thing, any medication that they have used in the past, any medication that they currently are using. Here, take a look. Basically, it's just to try and make sure that we don't get another Lisa. Has it worked? Oh, touch wood, so far, yes. Can I keep a copy of this? I wonder how much importance they actually give to this test. And what are they doing that's so disturbing anyway? This is on the vandalized car photosista. Kyllä voisi tuota käyttää noita. No ei oikein kuulosta. Toi voi tietysti vähän liittyä siihen. Niin. Joo. That's it for the time being, thank you. Käden näyttele tuota lappua saa Se on taas perinteinen. Lähdetään näyttelemään. Eikä hemma taas voi lähteä silmät. A few more questions, if you don't mind. Vois kuvitella. Nyt tosta ei oo ja tosta ei oo. Have you ever heard about there being devil worship at Atlas? Devil worship? No. Definitely not. Who said that? It's just something I heard. Okay, thanks. Have you seen one of these before? No, not this one exactly, but we had to fill something similar in on the first night at Atlas. One of those aptitude tests, you know, fitness and stuff like that. Yeah. No, siinä kai mitään ihmeellistä sitten tässä. Thank you. Probably be back later. What do you know about devil worship? Devil worship? Where? At Atlas. Devil worship at Atlas? No, there's none of that. Okay.
Aika nopeasti kieltä. Did you do a test before you started at Atlas? Oh yeah. It was all just questions about if I had any illnesses or mental health problems or stuff like that, you know. But they didn't actually ask for any proof, so I could have lied through your teeth on that one. Don't think they actually checked. Interesting. Ja toi sanoi kyllä eri jutun tohon toi Emma, että se on ollut niinku fitness-testin tyyppinen. Niin, mutta tuli mieleen nyt tossa vaan, että tosiaan, että ei ole niinku tapahtunut sen jälkeen, Liisan jälkeen mitään, mutta sitten toisaalta se Liam kuoli kyllä kanssa, että jos ne tekee uusia testejä, niin että Niin, kumpi on muuten tapahtunut ennen se Liamin kuolema vai se, että se Liisa lähti sieltä pois? Niin. Mä en oikein tiedä sitä aikajana. That's all for the moment. Thank you. Siitä on vuosi siitä Liamin kuolemasta. Jep. Ja milloin se Liisa lähti sieltä helvettiin? Varmaan siinä kohtaa, kun se on törin sitä autoa, niin sekin on vanha vuosi. Niin, siitäkin on vuosi. Niin, joo, siitä on sanottu samalla tavalla niin vuosi. Että nyt on vähän sitten taas silleen, että taas tiedä. Niin on aika samaa aikaa kyllä sit tullut. Jep. Ja silti nyt se Kate sitten mukaan tappanut itseänsä tai hukuttautunut tai jotain. A few more questions, if you don't mind. Do you know anything about this? It's the aptitude test, isn't it, for Atlas? What do you want to know? Do you know why it was introduced? I think they had some trouble with some unsuitable students. I suppose you have to be careful who you work with. Okei. No, mutta toihan on sama, mitä se Ryan periaatteessa sanoo. Kyllä. Be back later on, if that's okay. Me käydään täällä. A couple more questions, if that's okay. Can you tell me a bit about this, please? It's the Atlas aptitude test. What do you want to know? What does it test, exactly? It's a test we introduced to make sure that any students didn't have any major personality problems, skeletons in the cupboard, so to speak. We introduced it because we had a little bit of a problem with one of the students. Lisa. You are well informed. And what do you think it was Ja se that vaan sanomassa disturbed her? jonkun toisen. I believe that the course proved to be too demanding for her. We discovered that she had one or two psychological problems and she couldn't handle it. And did you change anything else on the course apart from introducing the test? We increased the entrance age to 21. Well, wasn't much, but it's about the only thing we could do. We didn't want another Lisa. We didn't want students turning around and suing us, did we? Okay. And the course techniques. Hetkinen, mutta tässä tekee Lisan. Niin, mistä tekee Lisa couldn't handle the course techniques. Niin. Tietysti mutta nyt se sanoi, että sillä on, niin se tietää, että sillä on näitä psykologisia, mutta sitten se sanoi dosentti Cannivan. Mä luulen, että se tietää tosta. Niin, kyllä. Niin, juu, kyllä. Mihin se sit yhdistää? Toi ja sitten... Toi ei, niin, mutta ei toi make sense, no ei se mene. Miten sä sanoisit niinku se, että... Sanoiko se sit Vandalized Car-fotos sit, mitä tää sanoo? Sitä mä just mietin, kun se sanoi, että doesn't think anyone was prosecuted for it. Niin on eihän sit syytetty sinänsä ketään, kun se kuitenkin tiesi, mutta se vakuutus antoi vain ne rahat. Niin, jos antaa. Niin. No joo. Okay, that's it for now. Thank you. Kyllä nyt vielä hetken. Pääseekö sinne Liisan kämppää takaisin? Katsotaan. Ei No. Nope.
Sitten varmaan appelina on, mutta Mä sanon käydä aina A few more näyttämässä. questions, please. Thank you. Mä sanon nope tähän. Ai, James Bond noobotissa. No joo. No niin, no se on kyllä. Thank you. Probably be back later. Mä voin nyt tietysti sanoa siitä asiasta jotain. Nyt sellainen tilanne, että ollaan kysytty kaikilta, keneltä voi niitä. Niin, ollaan, koska se Ryani antoi ton meille. Vissi. Jos ei tänne nyt ainakin baariin tullut jotain uutta tyyppiä tai jotain. Eli luultavasti pitäisi varmaan tulla Paulilta tai... Mä käyn ton Rebecca pubista kattomassa, ettei sinne nyt vahingoskaan ilmestynyt mitään sinne niinku tänne baarin puolelle. Joo, sen vaiheessa tonnekin tulee jotain. Kyllä sinne. Kenestäs me nyt yritetään ottaa tässä ensimmäisenä jonkun näköistä? Veikkasit, että se varmaan lähtee tosta Paulista kuitenkin. Ei kun tosta vitu Ryan, niin mulla menee tuo Paul ja Ryan sekas. No on siellä nyt taas. Ehteeksä? Ahistelemassa sitä. Yksi voisi olla just se, että ei tullut mitään accidenttejä, niin kun se sanoo, että ei ole accidenttejä tullut sen jälkeen, niin periaatteessa kun se Katehän nyt on kuollut, niin siinä Siinä on joo, ja sitten kun sitä itse Ask you a couple more ja things, laajemmin please. murhaa ja ketjun kuunteli ennen jo. Niin. Siinä voi olla joku. Lisa still believes demons are possessed of... Ai niin, mutta me ei voida käyttää sitä. Niin me ei voida käyttää tätä testiä. Joo. Voi. Is it a problem then to... No mutta kyllähän se tietää minkä. Niin, ja sit mä meinasin tätä ja sitten tätä meinasin niinku käyttää. Olis voinut olla. Niin, mutta se ei tietystikään tiedä sitä, että minkä takia se olisi sille sen kirjoittanut. Niin. No periaatteessa ne liittyy toisiinsa kyllä, että olisi se voinut olla ihan hyvinkin sekin. Mitäs tää on sanonut siitä perkeleen nuken polttamisesta? Don't burn so every few weeks or symbolic of destiny once passed. Don't carry the dolls with them for a month. No voisiko se olla sitten toi Atlas to use some vaikka disturbing niin, techniques ja sitten se on semmoista hypno... Niin, kun se sanoi, että me meinaa ottaa se hypnotisoinnin pois. En ole sitä sille tehnyt tai jotain. niin, mutta se on samassa jutussa mun mielestä. Kato niin. Joo, ei takaisin. Perkele. Ja kuka tääkin on, että who died last year, että kuka toi nyt sit on, voiko se jotenkin tähän laajemmin? Niin. Muista mikä toi maskihomma tossa on. Niin, no kun ne pistää niinku naamalle, niin sit nyt on helpompi olla niinku ei
jotain Niin joo. jotain tällaista tekoilla ne päässä. Niin. Ryan has background in psychology. Ai niin jo, sitä se jo puhui jo. Mä niin private psychology treatment. No ehkä siis on joo. En mä nyt tähän hätään mä en nyt löydä tästä nyt oikein mitään semmoista. Jep. Mä veikkaan, että se on joku Thank you. Probably be back later. Lapunkin kuudes. Niin voihan se olla se vitun Poolikin tai joku vittu. Käydään katsotaan Poolia vaikka tähän kohtaan. Just a few more questions, if you don't mind. Lisa couldn't handle the course techniques. Minkäs ikäinen toi Keitti oli? En tiedä. Lukee varmaan siinä alkuliipadaapassa, luki varmaan siinä jossain. Jos se olisi niinku oleellinen, niin täällä lukisi se Niin, kyllä. Täällähän se näkyy varmaan mikä. Mä en tiedä mikä vuosi on kyseessä edes, että sekin on. Niin. Näkyy syntymäaika, niin meillä ei todella tiedetä, että mikä vuosi nyt on. Mitäs läppää tää sanoi siitä Liamista? Jaani. New Liam has personal problems. Niin, no. Mitäs siinä sanoi siitä testistä sitten? Niin, tätä mä vedän laitan tuonne valmiiksi. Niin, mutta tässä on nyt se, että me ei tiedetä tätä aikajanaa nyt silleen, että voi testata tää, meneekö tää läpi. Okei, mennään. Ei, mutta se voi olla, kato kun siinä voi olla se toinen, että kun se sanoo, että se on kaikki ok tai jotain. Se liian ei se kai oikein. Stays Liam was bright, confident and outgoing ja silti on tehnyt ton saatanan. Joo, mutta näet, niin. Siis ei kun menisi justiinsa kun siihen vitun, mikä vittu toi testin nimi nyt on. Ja tätä. Niin ja sitten se vittu. Test revealed psychological. Joo, mutta kun jotain aikajanaa ei oikein tiedetä. Voiko note interesting occult? Niin, tai sitten kokeilit sitä Vandala Scarfoota Lisa Accusationia ja jotain yhteen. Doesn't think anyone was prosecuted for it ja sitten kun se vaikuttaa, kun se kuitenkin tietää ton Lisan nimi, kyllä se tietää mitä se on tehnyt kyllä. Niin. Kaiken järjen mukaan. Mut kun mä en tiedä millä tavalla voisin osoittaa tätä tähän. Doesn't think anyone was prosecuted for it ja no truth in Lisa's accusations. Mutta tää jotenkin, tässä ei järkeä tossa hommassa. Ei joo. Mutta eikö se muuten oo... Niin on tiettään sanomaan, mutta eikö me oo tiedossa se, että se oikeesti pöllili siltä Liamilta, että tää puhunut paskaa. Se pölli siltä Liamilta ja siltä perkele Emmalta ne lompakot. Joo, se oli niitä, tai me voidaan... Eiku niin, Emma joo. Se on sen Emma ja Liamin lompakko oli siinä joo. Joo, kun tää on didn't steal from Liam that night. Niin, made Devil the Night of Dead. Kyllä. Ei kun siinä lukee didn't steal from Liam that night. Joo, mutta se on... Mä en ole ihan varma, että oliko se sen Liamin edessä. En mäkään nyt ihan sitä varmaan, mutta... Ne oli kaksi erilaista lompakkoa. Se toisessa oli sellainen sydän, että siitä voi niinku päätellä, että se oli se Emma, mutta Jep. Climbs all student enjoyed the stunt.
Eikö se sanonut, että täältä, että Niin, no Liisa ei varmaan ollut siinä kyllä mukana. ei varmaan ollutkaan, mutta pitihän sitten testata. No, jep. Liam's death was Niin, ja tätä unavoidable. siihen psykologiseen testiin Joo. ehkä. Jep. No, ei. Ois voinut olla. Eletään me toisinpäin. Mitäs tää nyt oli? Siinä Lions Deadissä vai? Se oli vissi jossain toisessa. Se oli siinä pöllimiskohdassa vissiin. Vai oliko se siinä? Missäköhän vitun kohtaa se oli? Vai oliko se Emmas kiltissä vai missä vitussa se oli? Tässä. Ai niin, ei tätä voi käyttää, kun se on... Ei voi, back used in mugging. Ei kun se on tosi Emmas kiltissä sitten varmaan. Missä se nyt oli? Vittu, se oli jossain vähän omituisemmassa kohdassa kyllä. Mitä helvettiä? Missä se sanoi, että... No jos saisin vaan läpi, ei siinä se on avoimulla tosta. Joo, ei. No ei. Ei se anna, ei se anna. Perkele. Vasta että date Emma. No voi vittu. Mä nyt kyllä keksin mitään. That's all for the moment, thank you. Mun mielestä sitä siitä, että Jamesia käy. Mä en oo sitä niin hirveästi tutkittu, mitä kaikkea se sanoo. Ne. Tos muuten, puhuks toi sit hypnoosi-hommasta kans toi? Puhu joo. Paul. No käy sillä Jamesit nyt eka vittu. En mä tiedä, saatana. Ask about a few more things, please. Lisa had visited the farm a few times. Tästä ei kyllä tullut hirveästi mitään uutta, että onkohan täällä mitään. Ei totta, täällä ei ole kyllä mitään niinku... Joo, ei näistä tullut mitään uutta. Varmaan toi Paul ja Brian on kaikista eniten sanonut paskaa varmaan tullut niistä. Perkelles. Be back later on, if that's okay. Interessant. Jos me nyt mennään tässä taas oikein pölisemään. Mua vähän kiinnosti, mitä toi Paul oli siitä hypnoosihommasta puhunut.
couple more questions, if that's okay? Toi Ryan oli sitä mieltä, että se pitäisi niinku ottaa pois. Niin, ja tää sanoo, että not used on the cause anymore. Impossible to hurt or damage by hypnosis. Not possible for student to be hypnotized. Niin, no mut... Niin. Mitäs se vitu Atlas Aptitude Test? Lisa couldn't handle the course techniques. Voisiko noista mikään sopisi siihen? Niin, no jos se nyt on oikeesti sanonut braindamagea tosta hypnoosista, mutta en mä nyt tuu varmaan, että onko tehty sellaista kyllä. Niin, mut sit sehän on, ei se mitenkään niinku, eihän tossa niinku mitään järkeä yhdistää tätä jotenkin tohon. No claim that it isn't possible to hurt... Eikö se ole toi niinku Atlas Aptitude-testi, niin eikö se nyt sovi jotenkin toi, siis se vittu, se alin niistä, että sinne alempaa. Lisa couldn't handle the course technique. No, niin. Jos nää niinku on aiheuttanut sen vitun systeemin. No okei, se menee yhtä. No niin, hyvä. Okay. So nobody has ever been affected by auto-hypnosis, except Lisa. Hypnosis wasn't the problem, Inspector. Lisa was the problem with Lisa. That's why we introduced the test. But the hypnosis was the trigger, wasn't it? Lisa arrived on the course believing we were all devil worshippers. She was nuts to start with. We didn't make her like that. Well, as far as I can tell, Paul, you've had one student accuse you of devil worship and 2 others commit suicide. Some of your students aren't having a very good time on this course, are they? Nonsense. Kate was enjoying every minute of it. She couldn't get enough of it. Really? She was full of the joys of life. Bubbly, confident, flirty. With who? You mean with whom? With whom? Pretty much everybody. Including me, as I remember. Really? And did you respond? I don't get into relationships with students, Inspector. Company policy. It's not professional. Interesting admission that Kate flirted with him. There's no way Paul would have turned down an opportunity like that. Hetkinen, eikö tästä saanut mitään testamenttia tästä? Ei, mutta kun se sanoo... Kun se sanoo, että se ei tunne... Yhdistää. Niin, koska nyt sen olisi voinut yhdistää nimittäin noihin, että... Niin... Nyt ei saanut mitään. Miten se sanoi siitä Kateista nyt? Vai puhuuko se Kateista vissiin? Joo. Ja kelappa siellä sinne ylöspäin Kate. Only met Kate a few times. No niin, vittu kun siitä ei tullut mitään. Possibly spoke. Niin, possibly spoke. Niin, silloin sen kuolema kohdalla. Mutta toi, että hardly knew, jos se vittu sen kaa vittu treffailut menee vittu. Niin, ei se sanonut, että se olisi treffailut sen kaa. Musta ei saanut niinku mitään lisää kuitenkaan. Nee. Tuleekaan tää nyt sitten joku kutskene. Probably be back later. Joo, mä veikkaan kanssa, että vois olla, että tulisi. Me lähdetään käppäilemään vähän mestaa. Veikkaan, että se kutskene tulee silloinkin, jos et sä osu siihen, vai että sä hyppäät vähän niinku sen yli, tiiäksä. Niinku, mä menin silloin sinne Atlakseen suoraan, niin se tuli se kutskene siellä. Niin, no, mutta se olisi varmaan tullut muutenkin, vaikka sä kävellyt sinne, tulee yksi teille. Niin, mutta se tulee myös silloin, kun jos et sä mene siihen tiettyyn kohtaan, vaan että jos sä hyppäät vähän niinku sen yli, niin se tulee joka tapauksessa. Mikä on ihan hyvä, koska se on ihan perseestä, sun pitää sitten niinku löytää semmonen koko triggeri tuolta. Täällä saatana on mitään. Musta ei tullut mitään uutta. Nee. Näet voi koekella käyttää kuitenkin. Mutta oot sä varma, että siihen ei tullut siihen Atlas Aptitude-testiin tai Lisa Accusationiin lisää niitä kohtia siinä kohtaa muuten? Ei mun mielestä tullut. Sen mä katoin jo. Niin, mutta se vanhan kohan kohdalle. Siis, ei tullut. Nää oli tässä sitä ennen jo. Tää edes lähtenyt pois. Sitten vaan tuli tommonen. Niin, tohon me käytettiin, mutta mitä muuta me käytettiin? Tuliko sen autohypnosin kohdalla? Joo, auto. Niin tänne varmaan tuli. Okei. No niin, tänne tuli. Kate
Kate Vine flirted with Paul. No niin, tätä mä voin käyttää. Niin. No niin. Okei, eli mä voin Elikkä sit se on joku... Niin. Olisiko se jotenkin tähän liittyvä? Oli met Kate few times. Ehkä. Niin, mutta jos se sanoo, että se on flirtannut, niin tähän, niin eihän tää periaatteessa. Ei me mennä possible spoke. Niin joo, mä tiedän, että sen tarkoitit sitä, mutta mun mielestä toi oli enemmän, mikä make sense tossa, mutta kokeillaan sitä toista. Ei kun mistä nyt oli tuolta jo. Ja se antoi sen korun sille yhdelle. Niin, totta, true. Tämä. Niin. Mikä se ei oo. Okei, no mun mielestä toista. Mut se on joku toi, kun se sanoi, että avoid relationships, kun se oli sen... Niin, no pitäisikö yhtään ton keittiin silti toi? Jotenkin se varmaan ehkä joo. Siihen pitää yhdistää. Avoids relationships with students ja sitten hardly... Onko niin, se Kate Vance only met Kate a few times? Mutta tääkin ei nää periaatteessa ole ristiriidassa tuossa kanssa. Niin, mutta jotain näistä aivan varmasti pitää nyt käyttää kyllä. Mikä vittu. Mä luulen kanssa, että se löytää vaan vittu joku oikee, mikä kuulostaa hyvältä. Se on joko tuo avoid relationship with students. Mutta tätähän, käytettiinkö me tätä jo tähän? Joo, kyllä me kokeiltiin. Koska tuossa lukee. Niin. Okay. Joo, kyllä me kokeiltiin ja... Mut noikin olisi vähän niinku yhdistettävissä mun mielestä. Niin. Mut sille Emmallahan se koitti antaa sitä vitun korua, että onko se nyt sitten, että pitää yhdistää toi avoid relationship with students, mutta se on sille Emmalle kato antanut, että pitääkö se yhdistää nyt Emma eikä Kate Vine, että saako siitä kautta tehty se ristiriida. Joo, mutta mistä me saadaan yhdistettyä se Emmaan? No siinä on se joku, siellä korussa oli se vittu, kun se antoi sen sille tai jotain, eikö se ollut? Freedom Necklace Card. Niin, tää on. Niin, mutta onko siinä Emma, eikö täällä ollut joku Emma-kohta kanssa? Joo, oli ehkä jossain, mutta mä nyt en... Tulee muista missä kohtaa, että mitä kaikkea tää on puhunut. Onko se vitun... Kun se puhuu siitä läppää just tälläkin pelikerralla jo, että se antoi sen Emmalle sen vitun systeemi. Että se yritti päästä sen kanssa parisuhteeseen, vaikka se ei, Emma ei halunnut. Niin, Eikö se niin näin sanonut? Joo, sanoi jotain sen tyyppistä se siihen sanoi, joo. Mä tiedän vaan missä kohtaa se täällä ehkä... Täällä on jossain se, että täällä mun mielestä jossain on se... Täällä... Once tried to date Emma. No niin, no tämähän on ihan selvästi. Ja once... tämähän on ihan selvä ristiriita, eikö se ole? Joo, niin, kyllä. Aha. So you avoid relationships with students, except for Emma, who you tried to date. Oh, come on, Inspector, that was a long time ago. And what about Kate Vine? Did you try to date her or not? Oh, don't be so ridiculous, Inspector. Kate was an exceptionally clever girl. She knew exactly what she wanted, and she knew how to get it. You mean that Kate approached you? It wouldn't surprise me if she was playing everyone in the group. Kate had more enemies than you'd think. She was a very, very manipulative young woman. Okei, no niin, kello meni eteenpäin. Nättiä helmää. 10 o'clock, it's getting late. I'm gonna have to pick up the pace if I'm gonna solve this by midnight. Mä käyn kusella tässä kohtaa.
Ja minne sitten? Minne sitten? I really don't think it's my place, darling. It is your place here. I just don't want to tell tales. Tell him about Simon. You know what happens when you don't do as I say. So it's going to be that kind of evening, is it? If you pay the cost, right? Only if you deal. Problems? Hello, Inspector. See you later. Mitä se vittu vaan? Mitä sen pitää niinku Simonille puhua? Siellä löytyy, siinä oli vittu. Oliko siis Oli. Mä en kattonut sitä ollenkaan. Näköjään. Well, isn't that interesting? Ajetaan likvidiä. Jotain huumeita. Saatana farmasituotteita. Okay. Joutuu varmaan kyselemään heti. Ja oliko se nyt tuolla samanlainen puskka, mitä se Rebekka antoi tolla, vai oliko sitten jotain muuta? Siinä on vähän saman näköinen se taas oli, mutta jostain varmaan kysytään tästä saman tien, että mikä juttu. Ask you a couple more things, please. The cupboard downstairs, there's a lot of unopened stuff in it. Is there? Prescriptions. Made out to you. Oh, they're just spare painkillers. The chemist always gives us too many. He's a friend of the family. Kemisti. Okei. Okay. Me nähdään joku sellainen tyyppi, visit jossain kohtaa ehkä. That's it for the time being, thank you. Niin on vaan painkillerit, kun se on niin huumeiden vasta. Joo. Sehän sanoi, että se ei käytä edes mitään. Joo, mä olin justi tässä sanomassa samaa. Sehän sanoi, että se ei käytä mitään lääkkeitä tai mitään. Joo, mä muistin se itse ihan saman tien tässä justiinsa. Sehän sanoi, että se ei käytä ikinä yhtään mitään. No mä rupesin miettimään, että oliko se jotain questions, if you don't mind. Oli. Mihinkään kohtaan. Se varmaan sano niihin just. Se on tää. Joo. Doesn't take any drugs or medicine. Ja sitten täältä. Jep. Aha. So, you don't take any medicines except for prescription painkillers. Well, they're not actually for me, they're Ryan's. For some reason, the chemist always makes them out to my name. He's an old gentleman. Does Ryan need prescription painkillers? Yes, he's got arthritis. Really? He's young to suffer from that, isn't he? He doesn't have it badly, but he does need medication from time to time. What medicine is it? I couldn't tell you, to be honest. Ryan will know. So Ryan's the one using the prescriptions. I think I might have a word with him, work out exactly what this medicine is. Arthritis. Se joku liittyy johonkin join nivel hommaa. Onko se niinku reuma tai jotain liittyy? Tämän pitää varmaan kirjoittaa suomeksi varmaan. Niveltulehdus. No se on vähän niinku reuma. Eikö reuma liity niveleen? Tää on semmoista hommaa. Thank you. Probably be back later. Ja olisiko se nyt täällä? Ei ole. Onko niin sanoa, että me pitäisi niin löytää Ryani nyt jostain? Eikä sinne takaa. Niin taas pitää heittää taas toriringit vittu, että näkyykö täällä taas jotain juoppoja. Katsotaan, että menikö se tänne näin se Ryani. Se paino jonnekin helvettiin tosta, onko se nyt täällä vai onko se nyt sit jossain muualla? Mitäköhän vitun paskaa sillä sit oli mukana, oli niitä pillereitä vai jotain ihan muuta. Joo, tuolla Atlaksessa saman tien on mennyt sinne. Mut sehän voi olla se Ryanin ja siellä talolla kanssa. Simonin taulalla, koska se puhutaan Simonista. Niin, se sanoi, että pitäis puhua siitä Simonista. Niin se on voinut mennä sinne. A few more questions, if you don't mind. Vähän tyhmää, että se niinku yhtäkkiä tulee tänne.
tässä? Do you know what the medicine in the cupboard at the pub is for? You'd better ask Rebecca about that. I'm not exactly sure what's in there. She tends to keep her wares under lock and key. Do you know, our wedding night was quite a surprise. Voi älä kerro enempää siitä. Ryan. Tell me about your arthritis. Oh, you found out about that. Well, yes, I'm old before my time. It's very unlucky to have it so young. Well, I take a lot from life, Inspector, and sometimes life likes to give you a little bit back. I mean, it's not too bad, it's not too debilitating. It's mainly some in my right hand, some in my left hand. It's not particularly a problem. Makes it difficult to hold small things, though. What do you take for it? I get a prescription painkiller. How often do you need that? Not often, as and when. I keep some here, I keep some at home. It's not a problem. Eikö se nyt just äsken sanonut, että se ei niinku tiedä? Niin, Rebecca's prediction. Contents of the cupboard belongs Rebecca ja sitten... Niin, eikö se tää? Niin, juu, eiköhän se... Jaa. No Mitä vittua? No voisi olla muuten toi... Voisi olla myös Contents of the cupboard belong to Rebecca ja sitten siellä oli jotain... Keeps painkillers at work at home, vaikka se pitää niitä siellä Rebeccan siellä vitu. Niin. Niin, ja ne ei oo silti sen edes. No, ei näköjään osuttu aika. Niin, no not a problem, mutta sitten se käyttää niitä... Mm. Tässä on... No joo, ei se kai sit. No joo, no siitä ei nyt tullut That's all for the moment. Thank you. Varmaan tarvii jonkun lisäkysymyssysteemi varmaan, että toi aukeaa. Mahdollista. Nyt täällä kysymässä näistä. Täällä jotain Maataloon tapahtunut jotain. Aha. Avain ja... Ei kuulu kauhean kolahus kuulu selän takana. No, mikäs siinä? Bit careless, Simon. Probably nothing important, but at this stage, I need all the clues I can get. Key. Se on Vamainen perä. Mitäs me löydettiin? Aztec. Inhaled. No. Ja siinä lukee Broadway's Brutal Stage. Okay. Joo. Joku Jeesus-systeemi. Joo, no. Tiedätkö sellainen? Couple more questions, if that's okay. Näistä voi kysyä. Did you know about Ryan Rand's arthritis? Arthritis? I didn't think Ryan had arthritis. Okay. Have you seen this before? No. Nope. Sorry, never heard of him. What do you know about this? This is Simon's. I bought this for him when we were on holiday. Has he lost it? He dropped it. He can't keep anything. No tää on takaisin. Ne vittu tuolla pitää toista kamoja. Caring belonged to Simon. Brought the caring from Simon while on holiday. Okei, se puhuu silloin, että se oli siellä holidaylla silloin, kun se Liami kuoli. Niin, joka oli bullshit, että se ei ollut. On. Että tuo on varmaan joku toinen holiday ehkä sitten ehkä tai mistä. Be back later on if that's okay. Niin, sitä nyt ei voi tiettyyn holidayhin tietenkään jollain tavalla, millään tavalla periaatteessa.
Did you know about Ryan's arthritis? Ryan? He's got arthritis? Apparently. Oh, I didn't know. I hadn't noticed he had any problems. I think you dropped this outside. Someone you know. Oh, this is just from some IT guy I met. I don't need it. Fair enough. I noticed some numbers on the back. Do you need these? I don't know. What is it? 1905? Oh, yeah, that's just a pin for something. It's okay, I can remember it. So not an offshore savings account or anything? No, it's not important. Missä oli joku, oliko täällä jossain joku, mihin pystyi laittaa? Oliko täällä joku vitu riippulukko jossain, joku sellainen? Mutta oliko se vaan siellä baarin takana? Ei, me ollaan päästy kaikista. No. Mä vähän luulen, että se puhelimeen ei tarvitse laittaa. Joo, ei mä siihen puhelimeen uskalla. Is this yours? Yeah. That's from my keys. Where did you find that? Just outside. Right. Oh, it must have come off when Nathan dropped my keys off. He was borrowing my car. That's very trusting. Yeah, I suppose it is. I am a bit too trusting, really. It's a new car as well. Vittu, siinä on heti Eikä se jo olisi nykyään, eikö se sanonut, että sillä ei oo autoa? No niin, often lends car to friends. Se on siinä jossain pyörässä. Pyörästä mä etin just tässä. Unlocked bicycle. Paikista oli vesimakken. Niin, jos sillä on auto, niin tää on aika outoa. Aha. So the bike's the only way you can get to work, yes? Yeah. What's wrong with the car? No, I can't drive the car yet, can I? I don't have my license. Right. I got a windfall from an insurance payout. Just figured I'd buy something sensible with it straight away instead of wasting the money. What was the insurance payout? It was for a laptop. It got stolen down at Atlas. At Atlas? Well, they didn't break in. I think they just walked in and took it. The laptop was in a storeroom, but I think the lock was broken, to be honest. Doesn't sound like they're taking their security very seriously. Actually, it got a lot better after that. Think I'll check it anyway. Must have been a very nice laptop to be able to buy a car with the insurance. Yeah. Or a very cheap car. Might have to have a talk with Ryan about his security measures. Joo. Ehkä me nyt mennään. Okay, that's it for now. Selvä Thank you. vinkin, että meidän pitää mennä puhua Ryanille. Mä puhun Ryanille. Montahan vitun kilometriä tää ei oo kävellyt tässä. Varmaan pari hassua. Ja muuten katso tää, koska kello on aikaan vaihtanut. Jep. Missäköhän se storage on? Onko se storage se jossain siellä kitchenissä vai vielä? Ehkä se näyttää sen nyt. Voi olla, että se näyttää. A few more questions, please. Thank you. Know anything about this? No, I don't. I'm sorry. We have our own IT chap. Lovely chap, in fact. Fat and sweaty. It's like a double act, doesn't it? Vissiin, että ne on pudut sellaisella. Olisiko ollut jotain sellaista? Jotain semmoista mä muistelen, että oli joku tyyppi, mutta nyt on ihan varma. Have you seen this before? No, sorry. Se ei tunnista tuota. Simon stolen laptop. Were you at Atlas when Simon's laptop was stolen? Oh, I believe I was, yes. It was taken from the storeroom in the hallway. Was it ever recovered? No, we didn't catch anyone. We're quite exposed out here. Somebody could just have wandered along the lane, seen into the storeroom. It's not particularly secure. They could have been in and out within minutes. That's why we advise people to keep their valuables with them. You can't be too careful these days, Inspector. Laptop taken from storeroom isn't particularly secure. Niin. Eikö Simon sanoi, että se on parantunut ihan vitusti, mutta tämän puheen mukaan ei pahemmin ole mitään tapahtunut. Mietit, että pystyisikö tuot yhdistää siihen, siihen... Ja sit se IT-homma on jännä, koska musta tuntuu, että se jossain kohtaa puhuu siitä. Siihen... Ja täällä on se varastustemppu.
Tämä. No, ei kai oikein osaa. Niin, no ehkä toi välikin. To keep values with them, mutta... Ei se kai oikein kunnolla osu sekään, tai ehkä se voisi osaakin jotenkin, mutta... Thank you. Probably be back later. No, mutta tästä nyt on aika hyvä mennä kysymään tältä Paulilta. Ja sitten taas tiedät, että onko tuolla mettässä taas sellaisia hommia. Niin, tuonne mettähän tästä voi mennä vaikka. Hyi vittu, mikä ääni täältä kuuluu. Niinku pelistä vai toi vitu korkeilääkäs? Joo, jep. Kuuntelekat mikä vittu se on. Left. Tänne. Ja continue to bad end. Niin tuo usein. Täällä on ollut niin monta kertaa kaiken näköistä paskaa, niin... Pitääkö nyt aina mitään muuta lukkoa olla kuin se lukko, mikä oli Ask you a couple more things, please. Niin, ja täällä on kuinka paljon kysyttävää. When did Ryan begin to suffer from arthritis? Ryan doesn't suffer from arthritis. Really? The only thing that Ryan suffers from is a pathetic inability to deal with any kind of discomfort. He pulled his back sometime last year. Since then, he's going around telling everybody he suffers from arthritis. I thought he had medication for it. Oh, he only has medication because his GP, who is almost as dysfunctional as he is, keeps prescribing it for him. So you don't believe he really has arthritis? Not at all. Tuo GP niinku joku lekuri, mutta toisaalta kun se vaimolle on ne lääkkeet määritty kuitenkin. GP-kis, niin onks toi sitten se kemisti? Varmaan. Do you know who this is? Dean Hayfield, Aztec. Sorry, never heard of him. We have some prisoner sort who does our IT. Large guy. No manners. Jaa. Hei. Drop it keyring. Seen this before anywhere? No. And what do you know about Simon's laptop being stolen from Atlas? No, I wasn't happy about it. What did you do about it? Ryan paid a con man to install a complicated CCTV system at twice the price that it would probably have cost. Seemed to do the trick, though. We haven't had a theft since. What about the theft has such as CCTV? Onkohan toi Simon ja Ryan tehnyt jonkun kunnon vakuutuspetoksen, tai onko ne pöllinyt tuolta firmalta ne rahat, että siellä on oikeasti vakuutukset saanut edes mitään, kun toi oli puolet kalliimpi ton systeemi, mitä... Niin on. Thank you. Probably be back later. Käydäänpä kyselemässä vähän Jamesilta. Ehkä se tietää siitä jostain noista jotain. Niin. Sitten kannattaa käydä katsoa varmaan pääsekselle lisää juttuja. Just a few more questions, if you don't mind. Se ei tosta tiedä. Seen this before? Don't think so. Recognize this at all? Yeah, he fixed my laptop. Does he live locally? Yeah, I think so. Repaired his laptop. Okay.
liittyy sit siihen jollain tavalla siihen sen. Niin tiedätkö tää tuosta Simonin laptopista mitä ei? Ei. No, vittu. Onkohan toi IT-tyyppi ollut ennen niillä hommissa tai jotain muuta vai onko tää pöllinyt? No en tiedä. That's all for the moment, thank you. Jotenkin se nyt liittyy siihen sen laptoppiin, että sitä ei välttämättä se ole pöllitty niin. tai jotain. Juttu tässä nyt varmaan on. No, ei täällä. Onko meillä taas sitten se, että ristiriitaisuuksia löydettävä? Niin, no Rebekalta voi kysyä noita uusia hommia, noita vitun paskoa, mitä me löydettiin. No sekin on totta. Katon taas tänne ihan vittuilu mielessä. Pakko käyttää vaan. Nyt joku olisi. Ask about a few more things, please. Tosta se ei tiedä. Do you know anything about this? No, sorry. Miksi ei kukaan tiedä tosta mitään? Yllättänyt. Have you seen this before? No. Okei. Liittyyköhän toi nyt kuitenkin toi Kiringi, että se pitää tietää joko tuosta Simonista tai Emmasta, että siellä on joku ristiriita, kun näistä kukaan muu ei tiennyt mitään. Ellei sitten löydy jostain sitä jotain sitä IT-tyyppiä jostain perseereistä. No en tiedä, kyllä. Olet kysytty kaikilta kaikesta. Vissiin. Meidän ne kamera had been stolen. Niin ja tässä on tosta varastetusta kamerasta. Niin. Mutta ei se kamera sitten, kun ei sitä vissiin kuulunut kuin tossa yhteydessä, vai se lainasi tän kameraan. Vittu, olisikohan tää löytää jostain se kemistin saatana tuolta. Be back later on, if that's okay. En tiedä yhtään. Ei ole tullut mitään uusia mestoja, että mihin vois mennä. Jep. Ja ollaan vissiin kaikki on käyty. Mun mielestä se oli aika selvä vinkki, kun se sanoi, että tässä pitää puhua Simonille jostain jotain, bla bla bla. Niin, kyllä. Löytyykö tuosta Simonista nyt joku? Simonista, Emmasta, kummasta, kun silloin se pitu... Couple more questions, if that's okay. Onko siinä nyt sit joku saatana systeemi? Ei tää kertoo vaan tosta. Owns the car but doesn't have a license. Then let's car the friends. Tuliko sinne muuten sinne autoon nyt jotain uutta, koska... Ei. Mites tää sanoi siitä vitun IT-tyypistä tai siitä vitun business cardista? Eikö se siitä ei sanonut vissiin mitään? Ei. Sanoi, että siellä on se joku koodi. Niin. Card from it. Simon met once, brought his pin on the back of the card. Tai sit toi pitää saada Ryanilta jotenkin, että sille ei oo tarvittu Rightsia, niin kuin se faija sanoi. Niin pitää... Thank you. Probably be back later. Sen jälkeen tuo. Hei. Käydään vielä tsekkaamassa sitten tää. A few more questions, please. Please. Että siellä olisiko käyty siellä keittiössä tai siinä toisessa huoneessa? That's it for the time being, thank you. Ei ole taittu käydä itse asiassa tällä reissulla.
silti. Ei oo mitään. Ja siinä toisessa huoneessa vissiin käytiin, vai käytiinkö? No käydä tsekkaan. Mitä? Interesting. Pääsin puhumassa tälle. Katsotaan nyt, että onko täällä nyt. Ask you a couple more things, please. Nyt on se, että me on löydettävä joku. Ryan. Niin. Never heard of the ID-kosa. Atlaksella on oma. Katoppa niitä aikaisempia, että onko täällä puhunut aikaisemmin siitä IT-tyypistä, että onko se, että se kuitenkin se homma. Missähän se olisi voinut puhua? Muista yhtään. Se vedit kyllä ihan vitun alas. Täällä on näköjään veni, joo, jep. Huolta. Enää 5 tyyppiä. Tuossa Third Eye Flyerissa ollut. Never used ECT machine at Atlas or... Mikä on ECT-mäsinä? En minä tiedä, saatana. Makine. Niin se on joku vitu niitä höpö vitun laitteita, niitä vitun electrofuse therapy, niitä vitun osaa selittää paremmin, mutta joo, ei liity tähän vissiin mitenkään. Onkin niihin neurohoitoihin ja johonkin tollasia saatana vitun niitä vitun sähköhoitoa tai jotain tollaista. Liittyisikö se siihen sen reumaan? Ei no, mutta se vissi käytti vaan noihin mielenterveyssysteemiin tai jonkin niin vittu, että en tiedä saata. Ei, mä en keksi täältä mitään. Olis me täältä saatu niinku yksi menee oikein? Vai ei yhtään? Siis mitä oikein? Onhan me tästä monta ristiriitaa löydetty tästä niin siis tästä niinku nyt tähän kellonaikaan. Olis me tästä saatu? Ei olla tästä kellonajasta, ei olla täyttä 100. No se vittu podcast liittyy sit jotenkin tohon reumahommaan vittu. Me ei vaan saatu sitä jotenkaan oikein vittu, koska se ei oo... Niin. Jotenkin se liittyy siihen, että se puhuu niin, paskaa. Sitten se tähän laptoppiinkin se saattaa liittyä. Niin. No mutta kun ei siinä aikaisemmin oo mitään. Tuolla on vissiin oikein mikä osuus siihen, mutta... Perskeles. Katsotaan nyt niitä ylempiä, jos se on joku vanhempi niitä, mitä en muista mitä tää on sanonut.
No ois tuskin vielä mikään. Mutta näitä pitäisi sitten liittää niinku... No mä mietin nyt lääkehommaa, niinku, että onko tää aikaisemmin sanonut jotain näistä lääkkeistä tai jostain, mikä voisi liittyä. Eikö tää puhunut kans sitä, ettei saa olla viinaa tuolla? Joo, mutta me ollaan yhdistetty se moneen kertaan siihen. Missä kohtaa se on, että onko siinä jotain muuta Me saatiin se viinajuttu sit sillä Paulilla. Ai niin oli. Missä kohtaa, mikä se noista oli? Mikähän se sitten on? Onko se siinä vitun Gates-tetti hommassa vai? Ei. Se oli jossain siellä niitten... Täällä. Okei, täällä. Does it keep any medicine on the site? Ja sanoo, että sillä on töissä sitä, no niin. No niin, vittu, siinähän sitä sitten saatana. Aha. So, you don't keep any medicines on site at Atlas? No. Except your prescription painkillers? Well, these are not available to the students. But they are kept on site? Yes, but they're locked away. They're kept in the storeroom. Nobody would have access. You're sure about that? Absolutely sure. What are the painkillers, Ryan? They're painkillers. Just painkillers. Normal painkillers. Paracetamol, codeine, morphine. Well, all right, they're morphine tablets, yes. Oh, really? Oh, come on, Inspector. I know what you're thinking, but there's no way Kate could have had access to them. Because they're in the storeroom. Well, not just that. She wouldn't have even known about them, or where they were. Sure about that? Yes. So it is morphine Ryan's taking. The pieces are starting to come together. Now I just have to work out how Kate got hold of it. If it was Ryan's morphine she got hold of course. Nehän se nyt meni sitten se. Ja sitten. Onko se tossa, mihin vittuun se missäkään kohtaa se oli nyt sitten? Se oli. Oliko se tuo Packet of Dried Leaves? Ei kun oliko se tuo Salvia? Niin pitääkö se mennä niihin lääkkeisiin? Varmaankin ehkä. Ryan Artitis vai Rebecca Sprit? Ei. Ryan Artitis. Takes more. Vai keeps morphine in secret. Joo, niin siinä oli valmista. So the storeroom isn't particularly secure, yet you keep your morphine tablets in there. I thought you said no one could get access to the morphine, but they could, quite easily, couldn't they, Ryan? I didn't mean that storeroom. I meant a different storeroom. I keep them in there. Okay. So where was it locked up? It's upstairs. It's got a combination lock on it. Nobody could have access to it except me and Dad. Nobody. I might have a look at that if you don't mind. Don't mind at all. Combination locked room, I see. Well, I might have a look round for that. See how secure and combination locked it really is. Thank you. Probably be back later. Niin, voidaan katsoa se vitun systeemi. Mä luulen, että se riittää vaan, että me käytetään se portti. Jep. What? Ai, me pitää käyttää se nyt. Joo, okei. Dropped business card. Welcome to the Mirror Room. This exercise is all about identifying the difference between the image one presents to the world and one's real self, which lies deep in our unconscious.
As you move through the network of mirrors, practice seeing yourself as a stranger. The more you separate from your persona, the more aware you will become of your true desires and ambitions. Chant with us. I am free from my image. I am free from my past. I am free from myself. I am free from my image. I am free from my past. I am free from myself. I am free from my image. I am free from my past. I am free from myself. This exercise involves the use of liberation masks. You have now completed Module 1. Module 2 covers boundary testing, threshold testing, and extreme testing. Please read the notes carefully before attempting the module. Pitäis me laittaa se maski naamaan. Niin, joo, ehkä. Ihan hyvä, mulla olisi tullut mieleen se. Ei tarvitse laittaa. Noin niin, Atlas Mirror, eli lisää tuollaista kyselyhommaa. Tuli. Löytyykö tuossa nyt mitään muuta? Ei. Okei. Tuollako ne niitä huumeita pitää vittu vai mitä? Niin se täällä pitää niitä todella hämmentävä juttu tämäkin toisaalta. Mitä helvetti. Iso olpaat. Laitetaan tää pussi päähän. No voi vähän Scrying Mirroriakin käyttää tietysti, et. No käytetään ihan. No ei käytä. Mennään vittuun. Okei. Me saatiin sieltä nyt kuitenkin tommonen. A few more questions, if you don't mind. Tässä on varmaan taas kaikkea. What? Aikoinaan mä katsoin, että oli se Scribed Mirrori tossa. Can you tell me what you know about the mirror room upstairs? Oh, you found that then. Well, it's very similar to the costumes inspector. It's designed to help the students look at themselves differently. And what do you do with the mirrors? You look at yourself, Inspector. You look at yourself until you start seeing yourself as others do. And you don't see yourself as you do anymore. It really, the idea is that you can see yourself eventually any way you wish. So why in a locked room? To make sure you're not distracted, that's all. How often is it used? Not often, a few times a month. Some students find it useful, some don't. What students? Look at some students are... Minkä takia toinen, kun sitten on jotenkin... Mitä? Nee, toi on jotenkin vittu siis... Niin. Se kohta, missä luki sen vittu, missä pitää niitä huumeita, niin voiko näet nyt... Sanoiko se, että juu, mirror room is used by students, ja silti se pitää... Niin, se on todella outoa. Keeps the morphine in locked roomin upstairs. Ja minkä takia tää niinku... Nee. Mitähän vittua siis. Ja se sanoi, että Kate ei voinut saada niihin mitenkään. Niin. Niin, jep. That's all for the moment. Thank you. Simonilta vähän tosta, että voi olla, että se on nyt se voi ehkä olla se, mikä tässä nyt avaa systeemit. Se näyttää jotenkin. A few more questions, if you don't mind. Mä olisin kysytty tästä sillä vielä. Did you know about Simon's laptop being stolen? Yeah, because it had all my college work on it, which I hadn't backed up or saved. Not that it mattered much, but I did buy a new one. And Simon uses it now, when I let him. Do you know about the mirror room at Atlas? The mirror room.
No, I heard about it, but I think it was only for the students later on in the course. Something like that. Okay. Tätä ei voi yhdistää siihen, että se osaisi käyttää sitä yhtä Crying Mirroria. Ei kai. Se ei liity siihen periaatteessa. Be back later on, if that's okay. Eikä vielä mitenkään. Sitten kysellään sitä. Do you know about the mirror room at Atlas? Yeah. What's it used for? Well, it's mainly for the auto-hypnosis module. You go in and you stare into the mirror and you go into a trance. Then when you're ready, you come back out. So you just go in whenever you want to? Oh, no. There's certain times when you're allowed in, and only they know the combinations anyway, so you can't really get in. But you don't know the combination? No. Sillähän oli se tuolla No ne, kyllä. Noin. Tuosta ja sitten... Dropper bean, ferrotis bean, Aha. So you didn't know the combination to the locked mirror room? Nope. Except... you'd written it down, hadn't you? This is the combination to the mirror room, Simon, that you wrote. It isn't a pin, it's a combination. Yeah. You see, this sort of thing makes me suspicious, Simon. What were you doing in there that you didn't want anyone, including me, to find out? It's just part of the course, isn't it? I just wanted to go in there when I was ready. On your own? You didn't give the number to anyone else? No. Simon, there was morphine kept in that room that might have played a part in Kate Vine's death. Did Kate have the number? Yes, okay. We both went in. Together? We were trying to outdo each other. We both tried to morphine. What do you mean trying to outdo each other? It's part of the course. To see how far you can push yourself. To see if you could do something you wouldn't normally do. When was this? A few months ago. How often did you try it? Only that once. I'd never do it again. How about Kate? I don't know. Sorry. Okei, me ollaan aika lopussa nyt. Näköjään. So that's how Kate got the morphine. But what exactly does this testing involve? Could this have been what killed Kate? 11 o'clock. Just an hour left to solve this thing. Eikö se vitun äijä sano sen faijaa, että ne asens kalliit ne vitun tallit valvontasysteemit? Arvontakamerat, juu. Mun pitää mennä katsomaan tänne. Couple more questions, if that's okay. Do you know anything about a locked room at Atlas with mirrors in it? Not off the top of my head, no. I think that's a question for Ryan. Mitä minussa se tässäkin? Pitää kyllä. Tässä kohtaa kyllä tällä mikserin puolella. Okay, that's it for now. Thank you. Eihän ei ole muuta sen pojalle kysynyt mitään noista jutuista. Tosta Mirror Roomista noista vissiin. Ei oo keritty. Joo. Can you tell me about the room with the mirrors at Atlas? The one with the combination lock? How did you get in there? I was given the code for the combination. By Ryan? Well, nobody else is allowed to know the code, are they? And not in theory. So how is the room used on the course, then? It's a meditation room where the students can reflect on themselves, literally. And what about the CD? That helps too. It's part of the program.
So you send the students into the room, they put the CD on, they stare into the mirrors. And how long does this last for? Until the CD finishes or they fall asleep. What else would you like to know? Okay. Nobody always know the combination good. Room used for meditation in the mirror room. Nobody allowed to know, mutta sehän on siinä helvetin lapussa. Niin, mutta en toi tiedä sitä, että se siinä lopussa. Kai. No voi se kokea. Niin, mutta... No niin, joku se kuitenkin tietää. Että... Niin. Niin tähän ei voi, tähän ei voi yhdistää sitä. Jep. Tässä sanonut sitä. Mirror used for meditation. Yeah. Thank you. Probably be back later. I'll be back later. James tosta nyt ei luultavasti mitään tiedä, mutta... Okei, no niin, tää... Utskinen. Katsotaan James ja kuinka toinen. Toi nyt se IT-äijä. Tiikkoa se. Ask you a couple more things, please. Okei. Jonka tossa niinku enemmän homma se toinen äijä sitten. Thank you. Probably be back later. Tai sit meidän pitää, jos se vei ton laatikon nyt tonne jonnekin, me löydetään se täältä. Ai niin, jos se voi olla siellä ylhäällä, niin joo. Hey. So James is interested in poppy pods, is he? I think he's got some explaining to do. Poppy pods? What the fuck is poppy pod? No, kai se on taas kookelusaikoja. Opium jotain systeemiä. Joo, opiumia, no niin. Niin. Real stuff. Opiumista on tehty heroiini. Just a few more questions if you don't mind. Se opium on ihan oma huume. Niin on, mutta siitä mun mielestä pystyy jalostamaan heroiini. What can you tell me about several boxes of dried poppy pods in the greenhouse back there? Feel free to take some if you want. What are they for, James? Decoration? Why? Decoration. There's a big market for them among the over 70s. So what are you doing with them? Selling them to grannies. Okay, James, let's just cut to the chase. Are you extracting opium from them? Me? I can honestly say I've never done anything like that, Inspector. Sure about that? Scout's honour. And who was the guy delivering them? A friend. Someone gave them to him. He asked me if I wanted them. I said I'd have a look and see if I liked them. You just thought you'd have a look? No particular reason? I'm a plant scientist, that's what I do. Have you ever sold them to anyone else? I only got them a few minutes ago. In the past. You know Kate's body had opium in the blood when it was found? No, I didn't. Hey, that's nothing to do with me. Let's hope not. Vaan tossa nyt jotain Selling the boss to Ben.
Sanoo jotain niistä illegal drugseista tai niin sanoo joo. Jep. Does it grow any other drug? No. Tuossahan se sanoo, että no mutta ei se periaatteessa kasvatakaan niitä. Ei niin kuin se saina. Niin. No, tiedä, on että jotenkin niin vitun vammaisesti, kun kannattaa varmaan nyt tässä kohtaa kokeilla tuotanto Groeni Otredraksia ja ottaa siinä vittu. Se sanoo kyllä tuolla jossain siitä myymisestä, että se on niin sit peilissä. No, ei toi oikein tuohon kyllä sovi mitenkään. Oi joo. People use it for decoration. Täällä sanottiin, että ai niin sellers, niitä on vaan ainoastaan mirroreiden myymisestä. Mites tässä sanoisi keitistä? Ei tää vissiin keitistä mitään ihmeempiä sanonut. Ei. Ei ole vieläkään tullut tuo keitin vittu ajokortti vielä. Otetaan. On muuten jännä, että se ei muuten tullut missään vaiheessa. Niin. Voisin käydä kuseltais. Käyppä, mäkin voisin käydä. Back jo. Dirty. Ollaan sen vielä Jamesin luo. Ollaan. No. Ehkä ton voi löytää ton tyypin, kenen noin antoi sille tai jotain. Tai joku muu tietäisi. Ei oo Liisa enää paikalla. Varmaan sä oot vitun metässä. Huumehista voi kysyä täältäkin. Voi. Varmaan. Ask about a few more things, please. What do you know about poppy pods? Go on. Ever come across anyone trying to sell them or anything like that? Maybe even in here? Not that I remember. Ei. Se oli niinku kiinnostunut siitä. Jotenkin. Jep. Mietin, jos sitä Jamesin sitä, että se on niin se joku helvetin
koulutukselta joku kasviasiantuntija, onko siitä pystynyt jollain tavalla yhdistelemään niihin jotain. Niin, no mut siinä se sanoo, että se on joo, mutta en tiedä. Be back later on Niin, if that's okay. Niin se sanoo kyllä sen, että se on jo, että niin jo totta. Kyllä vittu. Mennään täältä kysymään puppipotseista. Couple more questions if that's okay. Strange question. Have you ever known of anyone selling dried poppy pods? Poppy pods? Don't think so. Isn't that opium? Kind of. It's okay. Doesn't know anything about poppy pods. Thank you. Probably be back later. Odd question, but have you ever seen anyone handling dried poppy pods? Poppy pods? As in, for opium? No. Though James did have opium tea once, I think. Where did he get it from? Oh, I don't know. I didn't ask. James does his own thing. What does opium tea taste like? But I don't know. I didn't try it. I didn't want to risk it, did I? I went to hospital once. I had codeine and I went into anaphylactic shock. The doctor said it was an opium derivative, apparently, so... Okei. Eli tää sanookin, että James Bond... Niin James. Iso allergitty opiats, mutta eikö tää puhunut sit... niin tää ei puhunut siitä T-hommaa vissiin tää. Niin, no musta tää on vaihtanut. Joo, mutta tää sanoo herpsi, joo. Tää taas sanoo herps. Vai mitäköhän tää sanoo? On täällä homebrews. Eiku ei täällä. Red selling on. Joo. Joo, laitat red selling button, niin se on James ja sitten se... Niin, se on se yli. No, mutta tässä kyllä saa puhuta mitään niistä lehdistä. Tää kyllä puhuu kyllä herbs and stuff, mutta... Katsotaan sitä. Kusu. Tätä. Se puhui sit opium teestä äsken. Tai jotain vitun magic missiles. En vois yhdistää tähän tai tähän. Niin. No joo, mä tiedän kyllä. That's it for the time being, thank you. Tsekkaamassa ekana ja kaikki muuta, niin kun rupee jumittua noin. Jep. Uts. Tuolla vieläkin näkyy toi joku. Tää on vissiin vaan joku filterin läpi kuvattu niinku vasti onkin. Niin. Just keep pushing. Just keep pushing. Keep pushing. Keep pushing. You can push it all the way in, Tom, if you want to. Excellent, Tom. Excuse me. Would someone care to tell me exactly what's going on here? Don't come any closer. That man needs a doctor. No, he doesn't. I don't need a doctor. I'm fine. Go away. What is this? A test. Of what? What does it look like? It's a threshold test. A pain threshold test. I thought, you were supposed to be good at working things out, Inspector Jenks. And so this would be for Atlas, would it? Kyle? You disappear now.
It's not a good idea to talk to a police inspector like that. Do you want me to make you? It's okay, Tom. Mr. Jenks won't be bothering us anymore. Don't make any rash commitments. Jaha, näin. Well, well. You really should take more care of your things, No nyt Ryan. sen autoavaimen nyt sitten. Is your keys, Kyle? No. Toi on nyt on varmaan autoavaimen. Tulisi olevan, joo. So that's threshold testing, is it? Sticking a skewer through your hand? I could just ask Ryan or Paul directly about this, but I think I'll bide my time. Okay. See what I can do with this key fob first. Okei. Eli... Niin. Joo, käydään nyt eka vittu sit siellä autossa. Joo, toi oli aika... Niin, toi oli selvä vinkki siihen, että... Näiden itemien käyttö on ollut kyllä todella selvää, missä näitä voi käyttämättä. Ei joutunut miettimään yhtään. Minkä takia tuolla oli muuten tuo Ryanin autona, vai on kans ihan hyvä kysymys. Oli ihan hyvä. Kieltämä. Bingo. Well, Ryan, what have you been up to? Be very interesting to see how he explains this one. Okay. 500 punnan shekki. Kate Vainille. Jep. Juu, yksi semmonen sit siitä. Juu. Interessant. Niin, no, mä lähden niin mun mielestä tossa suoraan se over, mitä tehdään näin. Käydään siellä. Vähän aikaa. Few more questions, please. What do you know about poppy pods? Poppy pod? Ever come across anyone selling them, using them? No. No, pikku sekki sitten. Now, why do you think Ryan might want to give Kate a cheque for £500? I've really no idea. Where did you find it? Just outside. You better ask him. You think Ryan was interested romantically in Kate? I know he has a weakness for blondes, but I didn't think it had gone so far as his offering them cash. Interesting blondes. Oh. Thank you. Probably be back later. Sitten kyselee Oliko se Kate? Onko se Kate blondi? Vittu, kato sit tuo jo kortista. Vittu. Ai se muuten vittu oli, saatan. Ei se muuten se ole. ei kyllä vittu ole kyllä. Vaan se pointti, että olla silloin kun kuollut, mutta tuossa nyt on ainakin vittu yksi syy vittu, että toi voisi. Mutta muuten se ei oo blondi, mitä helvettiä. Joo, semmoista. I'll ask you a couple more things, please. Know anything about poppy pods? Come across anyone selling them or anything? Poppy pods? Well, don't tell anyone, Inspector, but I hear that you can make opium out of those. Why do you ask? Doesn't matter. No, mitä helvettiä. No joo. Tää varmaan reettää pongin tää. Would you like to explain what this is, please, Ryan? £500 intended for Kate. It fell out of your car. At least I assume that's your car on the driveway at Brandon House. I suppose so. So why were you going to give Kate £500, Ryan?
It was just a little incentive, that's all. Just a little incentive. Not very little, Ryan. £500. She was a very good student. We heard that she was leaving. We wanted to give her something. But you didn't. Well, obviously not. Are you sure there wasn't any other reason you might want to give her this? Personal reason? No! Well, I'd like to keep hold of this for a little while, if you don't mind. Well, don't consider it a bribe, will you, Inspector? Mitäsköhän tää oli nyt sanonut siitä? What do you mean, that's little intake? I'd heard Kate wanted to leave Atlas. Mites tää oli siitä Kateista nyt alkupiteen sanonut? Niin, no sitä mä ottaisin just miettiä. Että Kate enjoy the cause. Siinä on selvä ristiriita. Mitä? Ei kun... Voihan se olla joku muukin niistä ehkä sitten, mitä se nyt sanoo. Tähän on mun mielestä selvä se, että Kate enjoy the cause and are very happy. Jep. Mä kokeilin nyt toisinpäin laittaa. No, koska musta toi nyt kuulostaa ihan järkevältä. No ei se sitten ilmeisesti oo. No ei. Mitä vittu? Tietty, tän vaimohan voi nyt tietää kans sitten jotain, ehkä kyllä tietää. Ai niin, mutta sanokohan se niin, sen faija meinasi, että se on blonde. Mutta ei sekään blondi se, vai onko se blondi se? Ei sekään blondi. Se perkelee Emma. Ei. Paitsi pitää se nyt mitenkään. Okei, tästä kuitenkin. Interessant. No, niin otas näitähän voi kysyä samasta asiasta. A few more questions, if you don't mind. Voisi tietää tästä tsekistä. Okei, no ilmeisesti ei voi tietää sitten. Be back later on, if that's okay. No vaan, että sen meinas tiesi, että se koitti kiristää sitä. Niin, no se kyllä. Okay, that's it for now. Thank you. Joo. Varmaan liittyy siihen kiristämiseen jollain tavalla kyllä, mutta A few more questions, if you don't mind. Okei. Okei. Thank you. Probably be back later. Varmaan Jamesilla turha mennä kysymään tosta mitään, mutta mennään nyt kuitenkin. Jep. Ei tästäkään me saatu vissiin mitään. Couple more questions, if that's okay. Kontrabändisysteemi. Jep. En tiedä, pitäisikö tässä niinku löytää vielä joku toinen vai onko noissa vanhoissa joku juttu, mitä me ei ole keksitty. Traded his herbal tea for Simon homebrew. Sitten never extracted opium from the boards, kun se oli opiumteet. Niin, tai sitten... Ehkä. Niin. Tai sitten tää, että nyt on käytetty niin... Decoration. No en tiedä. Niin. Niin, joo, kyllä joo. Okay. Katso kyllä menee tohon mitenkään. Sekki nyt on se, kyllä se avaava tekijä. Thank you. Probably be back later. Jep.
En tiedä, puuttuuko meiltä joku vittu, että voiko tuolla nyt nähdä vielä jonkun tuolla jossain. Käveltiinkö me sitä koko mettää läpi edes? Kyllä sä taisit. Ei kun joo, kävelin mä sen joo. A few more questions, please. Thank you. No entä sitten In Blondes? Mitä vittua? Ja sanoitte... Voiko tätä nyt käyttää siellä baarin takana? Se olisi kyllä tyhmä, että se voisi nyt siellä käyttää, sillä olisi mitään järkeä. Niin. What the fuck? That's all for the moment, thank you. Kyllä oltava sen vitun Ryanin nyt. Joku homma varmaan joo. Niin me ollaan käyty nyt tässä tähän kelloaikaan tuossa toisessa huoneessa, tuossa viereisessä huoneessa. Ja hyötyy siitä. Ask you a couple more things, please. Niin, että se Simonkin heitti jotain uutta läppää kyllä. Silloin kun eka kertaa mentiin nyt niistä vitu opium-hommista. Sillä on joku muu syy antaa sille ton 500. Niin. Niin kyllä tosta itelle kyllä aukea kyllä nyt. Ei aukea Be back mulle. later on, if that's okay. Ei aukea nyt yhtä. Nyt joku, jolta pitää saada jotain selville. Niin, se on. Mutta ainoa ketkä voi puhua tosta sekistä on toi Paul ja Ryan. Mut voihan meillä olla jotain, mikä meidän puuttuu siitä, ettei pysty vielä yhdistämään edes. Eihän me siitä Simonistakaan saatu vissiin, eikä tosta Jamesista Just a mitään. few more questions, if you Vaikka don't me mind. saatiin niitä. Allergic to opiate. Tää sanoo, että ei niinku ikinä juonut opiaattiteet. Niin sanoo. Näitä ei voi yhdistää keskenään. Miten? Onks morfiini joku opiaatti? Sehän on niin. Vaan sitä narkata, mutta siis sehän on niinku ihan painkilleri. Niin. No kun sitä, eikö se vetänyt niitä vittu morfiinia sen vittu Keetin kanssa siellä huoneessa? Joo. Mutta en mä tiedä, että... Voiko sen yhdistää siihen, että se on opiaatti? No mä en tiedä.
Mut kun se on penkillä, siis sehän sitä käytetään Niin, se kivunliekityksessä. Mä tiedän, että se sitä narkataan kyllä. On se, okei, no niin hyvä, se oli opiaatti. You and Kate took morphine in the mirror room. That's what you said, isn't it? Yeah. But you're allergic to opiates, Simon. Opium. You didn't take the morphine at all, did you? Well, no, I didn't. Kate did, though. I thought you were trying to outdo each other. That was the point, wasn't it? We weren't trying to outdo each other as such. Go on. Ryan wanted me to test Kate. To see how far she would go to be prime candidate. What candidate? Prime candidate. It means the best person in the group, basically. What do you mean test her? But you do it in pairs. One person's the tester, it's me, and the other person's the... Victim? Well, it's not like that. It's completely consensual. It's just boundary testing. Ryan wanted me to test Kate. Because they thought she was the best student? Well, maybe. I don't know. I just did what I was told, okay? Except you decided to give her morphine. To break the law. Well, I can't change that now, can I? She didn't die of a morphine overdose, did she? She died because she drowned. But she drowned for reasons that aren't clear. Atlas seemed to have this all neatly worked out. If Simon's telling the truth, Atlas are lighting the fuse and then retiring to a safe distance, letting students test themselves and push themselves to their limits while avoiding all comeback. Niin, onko tää nyt liittyykö tää pushing the limit siihen, mitä ne teki siellä metässä, että onko ne sitten tehnyt joku testin, että sä laitat sinne veteen? Thank you. Probably be back later. Niin joo, muuten voi olla. Tässä on vaan pushing to the limits. Good if good if. Ask about a few more things, please. Varmaan voi tuo shekkikin aukeaa tästä ehkä. Now, tell me what a prime candidate is. You're learning a lot, aren't you, Inspector? Prime candidates are simply the best students, the ones with the most potential. And what benefits do they get from that? Well, they get the top job. Which is? Well, we have a deal with various multinationals. We train students to be exceptional, truly exceptional. And they get a wonderful top job. It's a very simple deal. And how do you decide who the prime candidate is? Do you test students? No. Did you ever, say, ask Simon to test Kate, for instance? Oh, you've actually been speaking to Simon, haven't you? I really wouldn't trust anything that Simon Thompson says. You know, he spent the best part of 2 months trying to undermine Kate. No. Now, Simon Thompson, it really isn't my place to speculate, but if you're looking for motives, Inspector, he certainly had a few motives, more than I. A motive to kill her, do you mean? Now, that's very interesting, Inspector. Well, that's up to you to decide. Okay, Prime Candidates get very good job. Olisi voinut kysyä ehkä siitä niin työstäkin. Students are tested. Let's see want to test Kate. Undermine Kate. Joo. Moni mitäs Little In. Eikö ettei meinannut mitään sille vai mitä toi niinku meinaa? Mitä toi, katoppa kääntää mitä toi Insen ipemeen. Niinku kannuste tai... Niin pieni kannustin. Bonusta, joku tommoinen kannustepalkkio. Ja se oikein sovi kyllä sit tohon mitenkään kyllä. Niin, mutta jos sä haluu lähteä Atlaksesta, mutta se on kuitenkin... Niin joo, se muuten voi olla.
had heard Kane wanted to leave Atlas, ja silti se Brown candidates get very good job. Tai sitten toi Simon had been trying to undermine Kate. No vittu, en tiedä. That's it for the time being, thank you. On vielä kysyttävää tosta kuin Prime Candidateista. Tässä kyselemässä. Eiks niin Simon sanoton meille, eiks niin? Joo. Couple more questions, if that's okay. Do you know what a prime candidate is at Atlas? Yes, it's what every student wants to be. It's the best student. Apparently you get a great high-paid job afterwards. I don't think that really happens, though. Did you know anyone in the running to be prime candidate? What, like Simon? I don't think they picked Simon, to be honest. Well, he's got too many morals, and you can't have both at Atlas. Okay. No joo. Jätään niistä kuitenkin. Thank you. Probably be back later. Mä nyt enkä kyselemässä nää hommat ennen kuin rupee niinku... Rebekkahan näistä voi jotain tietää kans. Tietysti. Few more questions, please. Do you know what a prime candidate is? At Atlas, it's the best student. And what does that mean? It means they get a guaranteed job with a very good salary. Well, that's the idea anyway. But? Mostly they aren't up to it. And what happens then? They get sacked. Oh, sacked? No niin, no. Get sacked, kuulostaa ihan siltä. Mutta eikä se ole vaan sillä, että niinku heitetään vittua. Jep. Mä häiritty taas, me ei kerro mikä tuo työ niinku on. On vaan, että hyvän työn niinku ja vittua. Ketään kertoo paremmin. Ask you a couple more things, please. What are prime candidates? The best of the bunch. The peaches. And so what does it mean to be a prime candidate? Success. We have a special relationship with many major international companies. We provide them with our best students. And they get an instant job. And what do you get out of it? Well, it's a little kickback. It's just business, Inspector. Okay. Ja saa siitä niinku rahaa. Jep. Vittu, tää on paska. Mitä yhdistää tuohon myyy juttu, et se mitenkään niinku kiistänyt semmoista. Be back later on, if that's okay. Onkaan se on sama käy Jamesiltakin kysymässä siitä helvetin, vaikka ei se varmastikaan tästä mitään tiedä. Mä en tiedäkään. Kerronko sitä nyt käy, saatana kyselee. Onkaan nämä kaikki käy A few kysymässä. more questions, if you don't mind.
Okay, that's it for now. Thank you. Tossa tietty voi olla se, että meillä on Jamesista vissiin saatu mitään pihalle tosta tutkittua oppimussysteemistä. Ei ole saatukaan. Eikä ties voidaanko siitä edes saada. Niin sekin voi olla, että sitten ei saa mitään. Voihan se vittu mistä näistä tietää. Onko nyt käyty kaikki taas läpi? Ollaan. Vissiin no. Kyllä se silti jotenkin toi Ryan jotenkin vaikuttais jotenkin isommalta, että siihen pitäisi jotain tajua, mutta ei tullut vielä mieleen kyllä. A few more questions, if you don't mind. Students aren't tested. Mutta se sanoi siitä kuitenkin siitä psykologisesta testistä. Totta. Siinähän se luki. Siinä lisäsi accusation. Se on täällä. Kuvi. Sinne promptien niin introduced, no mutta ei nyt toi vaan toi testi. Niin. Voisiko se olla joku muu testaushomma, että onko siinä joskus aikaisemmin tää sanonut jonkun? Kokeile vielä. Never assignment to test gate, students are tested. Siinäkin ne vittu on vaan tossa samassa, että kun ne ei vissiin voinut samasta olla. Niin mitäs se siitä ajattelee? Mut... Mirror room used a few times a month. Onko se niinku testi sit periaatteessa? Niin, kun mä mietin sitä itse, että se on sama, kun sehän oli joku... Niin, jep. Siis hypnoosihommahan ne jo teki kyllä. Niin, tested. Niin, Se voi kyllä olla toi Students aren't tested, että on jotain aikaisemmin sanonut, että se liittyy johonkin. Mä en tiedä, onko sitten puhuttu muista testeistä kuin sit tosta psykologisesta testistä. No siitä ainakin, no niin, no onko siinä hypnotais-hommassa, onko siinä ollut mitä jotain testi? Niin kuin täällä ylempänä vaan, tuolla alempana. Tääs. Engemma kult valte. Atlas Auto hypnosis. Students are correct. Students aren't correct and private in anyway. Hei. Okei, sinne. Ja tuo lahjominen ja sitten niin se $500 tai talosekki. Niin just se niin pikku kannustimeksi. Niin se on toi ylin. Monument as a little. Niin kun siinä lukee as a little. Niin se on monument. Jep. Sitten se vittu kohta se. Näet sitten ei voi muistaa. Ei se ole tässä, ei se on se ylempänä oli joku. Oliko se siinä, se oli siinä vitun hypnoosihommassa siinä vittu Atlas Auto. Students aren't coerced or bribed in any way. Jep. Niin. So, students aren't coerced or bribed in any way, except Kate. I'm not sure what you mean. You said you were going to give Kate the £500 as an incentive. That's coercion, isn't it? I really don't think you could call it coercion, Inspector. It was an incentive, that's all, a little encouragement. So, how often do you use incentives? Okay, incentive is probably the wrong word. The money was just to see how Kate would respond. It was part of her assessment.
Assessment. We have to assess students as they progress. We don't use conventional methods like sitting an exam or anything like that. People pay for this course per session. We have to know if they're committed or not. So you're assessing their progress and testing their commitment? Yes, we are. We have to. This is a business, not a charity. So Ryan's claiming the money was part of Kate's assessment. And did this assessment also involve threshold testing, I wonder? Or was the money for something else? Niin, että se olisi niinku johonkin tehtävään annettu sille. Ne. Avasko tää, menikö sinne hypnoosikseen? Atlas auto hypnoosi. Dempänä oli. Space course per session. Keitten monitor test. Eikö se tuon sanonut, että ne ei testaa niitä millään tavalla? Joo, kyllä, juu. Students aren't test. Aha. Well, which one is it, Ryan? Do you test students or not? Well, some of them, yes. Including Kate? Yes. Why was she being tested? She was being tested because we wanted to see if she was good enough to become prime candidate, okay? So Kate was in the running to be prime candidate? Yes! And did you ask Simon to test her? Yes, I did. But I didn't ask him to do anything stupid. He knew it was against course rules. How far did you ask him to push her? I didn't ask him to push her. I asked him to test her. There's a huge difference. If Simon decided to give her too much caffeine or morphine or whatever, that's his responsibility. So if he did anything wrong, it was his own responsibility. He did it with his own mind and his own hand. We had nothing to do with it. Okei, no nyt ollaan tällä ihan niinku loppusuoralla. Midnight, and still no suspect, unless you count everyone I've interviewed. It's no surprise that Ryan wants to avoid any suggestion of being responsible for Kate's death, but I wonder if the man protests just a little too much. Päästään kysymään tosta. Couple more Ei questions. ollut if that's pakollinen okay. baarin takana käyminen. Did you know Kate Vine was a prime candidate? No. No. Okay. Thank you. Probably be back later. Tänne ilmeisesti tänne idea oli vaan ainoastaan löytää se pussi, koska Jep. voisin epäillä, että tää peli alkaa olla niinku aika loppusuoralla. Voinut kuvitella. Tää on viimeinen tunti nimittäin, mikä tässä pelissä on. Jep. Voitte jos tässä pitää itse keksiä, kuka toi vitu murhaa. Joo, mä mietin, että tuleeko tässä semmonen, että sit se pitää päättää, että kuka se on. Sitten se voi olla aika vitu kuusipullaa, mitä vittu. A few more questions, please. Thank you. Thank you. Probably be back later. Ask you a couple more things, please. Was Kate a prime candidate? Well, as Ryan has probably already told you, yes, she was. Did you ask Simon to test her? Yes, it's company policy. Leaders don't get involved. And it covers your back, of course. Well, nobody knows the students better than they do, Inspector. It's much better to let them just work it out among themselves. It isn't very professional to force students to test each other to the point where one of them gets killed, Paul. We don't force students to do anything that they don't want to do, Inspector.
So you don't force them into being tested? No, we don't encourage anybody to hurt or offend anybody else here. You don't use threshold testing, for instance? No. If Simon Thompson went too far with Kate, that's his responsibility, not ours. He's the one you should be speaking to, if truth be told. I don't trust him myself. Näet haluaa ajaa tosi paljon. Se on joku hirveä kauna. Hetkinen, täällä oli muuten tässä... Hetkinen. Täällä jotain niistä niitten käytännöistä. Mitkä... Sanoiko tää muuten missään... Mites tää sanoo tosta Kateista, niin tää ei tuntenut sitä juuri ollenkaan. Siltä se on niitä prime candidate. Niin se on, joo. Only met Kate few times, sit se on niitä... Niin, mutta se niinku antoi niitten opiskelijoiden tehdä sitten päätöksen. Niin. That's all for the moment, thank you. Don't encourage, ja silti se vittu veti sitä saatana nuolta käteensä vai mitä vittua se on. Niin oli joo, mutta... Niin. Jep. Mä en tiedä asiasta jotain. Just a few more questions, if you don't mind. Vielä kuvuttelee tuossa ikkunaa. Do you know whether Kate was in the running to be prime candidate or not? I don't, but I do think she would have been chosen just because she was, you know, Kate. You didn't discuss it with Kate? No. No, she never talked about this. Okay. What the fuck? Omalla tavallaan olisi outoa, että se olisi silti joku prime candidate ja silti se on vittu vaan kännissä siellä, saatana vai. Niin no sehän tässä on tosi outoa onkin, että se on niinku, kun ne haukkuu sitä alussa siellä. Thinks Kate would be so... Mä katon eka, onks tää puhunut siitä. Mä niin mitä sanoa, että kollige tää. Ei, mutta niin, että college. Niin, tosta siitä improved in recent months. Et puhuuks tää nyt sit totta sitten, että se ei niinku ollu edes kännissä? Niinku toihan sanoi toi... Tää Simonhan sanoi, että se oli kännissä siellä meetingissä. Be back later on if that's okay. Tätä sanoo tästä asiasta. Mitä voi käyttää sitten. How do you think you'd have reacted if you'd found out that Kate had been chosen to be prime candidate? Is that... Was she? I'm just asking how you think you'd react. I don't know. I wouldn't react in any way, really. I'm not bothered. I don't think she was, though. What makes you think that? Well, it's just an impression I got. You know, she's a bit flaky, to be honest. She's just not really prime candidate material. Okay. Mut didn't think... Okei, no niin, no se menisi sitten yhteen varmaan tämän asian kanssa kuitenkin. Koska sitten jos on often seemed drunk. Niin, jep. Jep. No se nyt ei sanonut mitään. Olen nyt kaikilta käyty kyselemässä kaikkea taas. Vissiin. Thank you. Probably be back later.
Tai no siinä vaihtui kello, niin. No niin. Eikö sitten metä voi kävellä kuitenkin? Jotenkin funktio oli ainoastaan löytää se. Jep. Mutta eihän me täällä olla oltu ton jälkeen, kun kello oli 12. Täällä meillä on käyty vielä. Ei oo mitään. Tää on nyt kadonnut sitten jonnekin. Okei, se on kadonnut. Onko meillä jotain itemiä, mitä voi käyttää? Voin laittaa nyt se maskina on. Voitaisiin kokeilla. Ei. Voitaisiin käydä katsoa sieltä keittiössä, jos se on siellä jostain siis. Kimpa. Okei. Nyt tietää, että se Ryan on kadonnut jonnekin. Jep. Mä eipä ollut täälläkään. Nyt vähentää meiltä yhden, keneltä pitää kysellä. Jep. Tietty ainut paikka, missä meillä käyty, niin on siellä baarin takana, mutta tuskin se sielläkään olisi kai. Ja sitten siellä vittu greenhouseissa. Jollain tavalla ne oopiumin paskat nyt liittyy jotenkin johonkin. Ei niitä turhaan olisi heitetty tähän, että pakko niistäkin löytyy joku. Tuntuisi tällä typerältä, jos ei löytyisi. Niin no se oopiumi nyt liittyi tietty siihen Simon hommaan, mutta voi sellaista niitä sen ainut funktio vaan se. Niin no voi olla, että se oli ainoa miten se sai selville. Go left down to the first street, kai se greenhousella voisi siellä tai sieltä takana. Jääpä auto kadonnut, oisko? No se auton avain kyllä, että. No niin, totta. Vai se, että toinenkin avain olla. Se vissiin kävi tuolla kadun päässäkin, että siellä ei ollut mitään. Kävi joo. Mutta olisiko sitten siinä se ristiriita, että toi, kun miettii sitä juoppuhommaa, kun pystyy sille failalle puhumaan, kun se sanoi, että se oli drunkki siellä meetingissä ja niin sit kandidaattihommasta. Niin. Niin se voi olla yksi. Me ollaan nyt käyty kaikki alla, niin se nyt on aina, mikä tulee niinku jotenkin edes mieleen, mikä myös osuu. Kun yritin noihin muihinkin osua sillä. Ask about a few more things, please. No niin, ja se, varmaan se on muuten pakko olla tää. Toisinpäin. Ja sit oikeet onnimet. Niin, kyllä. Oh. No ei. Sanat liidastoon.
Paul's Death Stunt. Niin se, eikö se ole tuolla tavalla testi? Tälleen voi. Back to using muggin. Se on se. Eiku ei. Mitä vittu, kun tämähän se puhuu siinä. Se oli vaan jossain. Mutta se on jossain Cleaner Visit, sitten se tääkin on outo, että liittyykö tää vielä johonkin. Niin totta. Committed a fake theft which he videoed. Ja sitten se, että Gates leaders don't get involved in testing students. Niin on. Kyllä se niinku testaa tässä sitä. Se on, niin. Mutta se puhuu ehkä tästä Prime Candidate-testistä kyllä tässä. Niin se voi olla. Jep. Kyllä. Ja Don't do Threshold Testing, toihan vähän on. Niin no se voisi olla testingiä. Kanssa. Niin. Kyllä. Onks täällä? Missä se nyt tuli taas? Committed a fake. Se on siinä. Siinä se lukee. Committed a fake theft. Which he videoed. Okei, sitä ei lasketa siihen. No näköjään. Mutta olisiko se omalla tavalla testausta kans, kun siellä Atlas Mirror Roomissa on se joku homma. Niin voisiko näistä olla joku? CDI Mirror Room just on the course. Olisiko tuo joku testihomma kans? Tietenkin tossa on semmonen ristiriita, että nobody allowed to know the combination code. Miten se voi mennä sitten testaamaan, jos kukaan ei tiedä sen? Niin totta sekin. Ja tää. Niin. Tämäkin kuulostaa vähän oudolta, ei se oo toi. Eikö siis CD:llä ollut joku? Siinä annettiin ohjeita niin. siihen. Niin. Kuka siinä puhuu? Että sehän on kans kuitenkin siihen liittymistä. Niin, kyllä. Ei voiko se toi vitu don't use threshold testing? Ja siinä sanottiin siinä videolla, eikä siinä ollut mitään sellaista niinku, puhuttiinko siinä jostain? On siinä jotain vitu kaiken näköistä höpö hommaa oli, että piti olla se maski ja jotain niitä oli 3 kohtaa siinä oli. Se ei mennyt siihen toiseen kohtaan enää. Nee, vissi. Joo, oli se. Olisi pitänyt kuunnella se ehkä taas You say toisen you kerran. don't endorse threshold testing, that's the phrase, isn't it? Yes. Except you do, Paul. Because you told me that the students use that CD in the mirror room. I've listened to that CD, and it very clearly mentions threshold testing. You keep batting this away, Paul. We don't really use hypnosis. The students aren't really tested, but I am this close to launching a full-scale investigation. Look, we get a kickback from these students, and they have to be exceptional. Of course we have to test them. That doesn't mean we do anything illegal. What do you think we do? Bump off the ones we don't like? Well, that depends on how far you push them, doesn't it? Well, we certainly don't kill them. Nobody here wanted Kate dead. I'm sure they didn't. But what do you expect, Paul, when you put students under that much pressure? She was a very, very valuable student. She was worth a lot to the business. Really? And how much would that be? Well, if you really want to know, 50 grand. She was worth 50 grand? Yes. What, you were selling her? Of course we were selling her. You don't get this, do you? We make perfect employees. Month after month. That's all we do.
What do you mean, perfect employees? What big business needs, Inspector, more than anything else, is none of this altruistic, goody-goody crap. What we look for is people with ambition, no ethics. Push, greed is good, all right? We don't deal with all this comfort stuff. The survival of the fittest. That's all there is. There's no higher purpose, no big plan. There's nothing at the end of the rainbow, except what you have and you can enjoy in the here and now. And what do you enjoy now, Paul? You're gonna have to excuse me, Inspector. I'm a very busy man. I've got work to do. Huh? Ei. Toi ilmeisesti nyt liittyy niihin orjiin. Niin. Sanoit, että ne myy ne orjiksi, kun Joo. Have you seen your father? Shut the gate on your way out. Menee kuuntelemaan. He's doing his level best to shut this place down. Get rid of him. He's a policeman. We can't just... You sort this, Ryan. You man up and you sort it. Tonight. Siinä vähän haisee ehkä. Joo, ehkä vähän se meinaa niin kuin nokata tämän poliisin ulos. Kyle se niitten siivooja, mistä se puhui sille. Niin se Kyle oli vissiin se. Eikö se olisi joku niitten oppilaista se joku niistä? Niin joku, joo. That doesn't sound good. Two totally morally bankrupt men are plotting to get rid of me. It's midnight. I don't have any backup and I don't even have a mobile phone. This is potentially quite bad. And what's Kyle got to do with it? I think I might make my way over to Atlas while Ryan isn't there. Maybe lock myself in. Okei. Onko se nyt vaan selvä vinkki lähteä Atlakseen sitten? I suppose it was too much to hope that Ryan had left the place open. No ei mennä sinne sitten. Meillä mikä? Ai niin se heitti vielä ne avaimet silloin sille yhdelle. Jep. Ai niin joo, se on varmaan just se syy varmaan tossa. Mitäs me nyt niinku... Mitäs helvettiä? Jos tänne tien päässä on se puhelinkoppi, josta soittaa itsestään sinne, niin... Hän kerran teki sen nimittäin. Niin. Ei viitti siihen puhelimeen vielä mennä, ellei se oikeesti pakko. Et. Ei, no ei siis, en mä usko, että sen pakotetaan missään vaiheessa, jos on vaan joku vinkki juttu. En mä usko, että sen pakotetaan. No ainahan voi mennä Jamesin luokke turvaan. Vetää vähän oopiumia. Tai Rebekan buppia. Joo, eikä ettei mua täällä sitä uskalla kylmäksi ainakaan pistää. Couple more questions, if that's okay? That's it for the time being, thank you. Nyt varmaan pitää sitten vaan mennä jonnekin paikkaan, että tapahtuu joku. Kyllä mä veikkaan, että tässä pitää löytää joku triggeri kutsujalla. Aloittaa sieltä ihan kadun päästä vaan vittu käydä sieltä. Ihan toisesta. Sieltä ihan vestistä. Kävit sä siellä ihan kadun päässä, kun taisit oikein aloittaa sieltä kyllä. Näin. Voisihan se olla toi hooli, että jos on tää villakin hoolis, no ei pääse sinne käine. On vittu väärä suunta. Leinillä. Avaaks tää joku triggerin? Ei. Few more questions, please. Ollaan näistä. Thank you. Probably be back later. Varmaan ihan fiksua mennä ettei mettää, mutta mennään nyt kuitenkin. Right. No.
puhuu kyllä sit pakapista, mutta se kyllä sanoo tosta kans oikealle. Joo vittu, on väärä suunta. Oho, nyt mä menen ihan väärään suuntaan koko ajan. Niin lukeekin mitä nas luu. Go right into the clear. Niin, ei käytä clearingia. No niin, täältähän se tiskane tulee. Ole joku. Tää on se juo. Jep. Givore, Casanare, Ontari, Panama, Givore. Prove to me that you're man enough to do this, Kyle, and then you can deal with that ridiculous police inspector. Casanare, Ontari, Panama, Givore. What is this? What the hell? Scotland Yard. Not hell. Hello, Ryan. Hello, Inspector. What are you doing here? Inspecting. So, come on. Let's have it. I don't think you'd understand, Inspector. The best thing that you can do is turn around, go away, and leave us to it. Knife. What? That knife gives me a perfect right to stick my nose in, investigate, and interfere. This is all part of the Atlas course. It's a physical endurance exercise. Drop the knife. The knife, Kyle! Kyle. Drop it! Joo, varmaan tossa ei oikeesti poliisi saisi keskellä yötä vetää se saa puhuttiin. Not looking 100% brilliant for you, Ryan. Please, Inspector, you've poked your nose into Atlas's affairs enough times to know that imaginative flair is part of the course's success. Our lessons are reinforced by a unique emotional experience. Terror? It's an extremely evocative tool. Well, it's a good job you're not in charge of the national curriculum. Now look, Inspector, I know what you're trying to do. I know what you're thinking. But believe me, Atlas had nothing to do with the deaths of those people. Eyewitness account of a satanic sacrifice in the woods. That's not what we call circumstantial evidence, Ryan. Simon. Now, I saw Simon walking home with Kate last Friday after the meeting. Now, Simon had some strange idea that he was in the running to become prime candidate. Well, a knob of butter has more chance of becoming prime minister. Oh, wait. So are you telling me that Simon killed her? Well, it seems reasonable. It's likely, isn't it? Ai nyt vasta kertoo sitten. more likely than you, Ryan? Pig! I know. Police brutality. Tässä vittu. You okay? Ja tää on. No keitti vittu. No samanlaiset hiukset. Jep. No mutta toisaalta jos on löytynyt kuolleen, tai jos tosta oli joku yliluonnollinen lopetus tälle pelille. Miksi se kattonut kuka se on? You save someone from being sacrificed, and that's the thanks you get. If that wasn't an occult ceremony, I don't know what is. The Rands have been lying all along. But what's Simon going to say about Ryan's accusation? Ja, täytyy sanoa, että on vähän typerää, että se ei niinku kattonut kuka se on. Eikö se nyt ole aika niinku tärkeetä, niinku mitä helvettiä? Onhan vitu. Tossa ei ollut mitään järkeä tossa äskeisessä kohtauksessa. Ja on totta kai pitänyt katsoa kuka se on. Ja vittua. Mutta olisiko se voinut Ask you a löytää couple things, please. sieltä jostain Atlaksen ovilta tai jostain? No joo. What would you say if I said it's been suggested that you were seen walking home with Kate after Atlas last Friday? What? By who? The same person who suggested that you wanted Kate out of the picture because you found out she was in the running to be prime candidate. What? Who said that? Just a question. I didn't think I was in the running. It was Ryan, wasn't it? I am in no position to say. It was Ryan. Simon, calm down. No, I can prove it. Kate's driving licence, give it to me. Why? Kate's driving licence, please. No, niin, no tätä on ollaan katsottu jo viimeinen 6 tuntia varmaan. Let me show you something. Se liittää tällaiseen. See this pattern? Now look at that. It's the same pattern. This has come from the same roll of tape as this. So? So there's only one person has tape like that.
Ryan. Eikä oo kun sen vittu. He gave me this piece of tape when I was in his office once. Muija voi olla kans. Why has Kate's driving license got a piece of Ryan's tape on it? I have no idea, Simon. Where did you find it? Oh, by the lake. Well, it's obvious, isn't it? Ryan was testing her. He was doing a boundary test to see how much she would do, how far she would go to be a prime candidate. But it all went wrong. Okay. It's one of the things we do at the course, right? You give something that's important to you to someone else, then they go and hide it somewhere. It's to teach you to not be bothered when you lose something that's important to you, all right? Kate gives her driving license to Ryan. Ryan goes and hides it somewhere down the lake. Kate finds out, she goes down looking for it, probably drunk, and she falls in. I'm afraid I find that a bit far-fetched, Simon. It makes perfect sense if you know anything at all about how Atlas works. But Simon, if you got the tape from Ryan, Kate could have got it from him. He told me he doesn't lend it out. He lent it to you. But I didn't kill her! Do a lab test on the card. His DNA will be all over it. And what if yours is all over it? It won't be. I didn't kill her. I'm sorry. Just give me a minute. I need some painkillers. What? Nyt se tulee joku puukonkaa tuolta ja... Nyt se lähtee hane. Lähtee niin. Oh shit. Where did he go in such a hurry? Is he trying to act as suspiciously as possible? Okei, tää pisti meidät tähän polulle automaattisesti, mutta... Me oikein. Niin. Me voidaan mennä myös siihen baarille käymään laittamassa, katsomassa, että... Niin, varmaan ehkä. Nyt sitä luultavasti, koska siitä tuli nyt tollainen vihreä, niin nyt sitä voi tehdä tässä. Ehkä. Ei voi, aika jännä, koska siinä selvästi näkyy se teippi. Jep, kyllä. Niin jännä, että sitä ei voi käyttää tossa. Okei, no, jep. Menen takaisin tänne. Ja sitten täällä ensin. Täällä. Metsään. Täällä. Siellä se hukkuu tuolla järvessä vaan. Kai sekin on tuossa oikein, niin pitää right clear. No ei sentään. Täällä. No varmaan head right. Onko se vittu vetää sitä saatana? Ääni. Taas kuultaa korpin ääni. Päästä sinne. Helvetti. Ne heitti meidät automaattisesti nyt tänne. Jännä. Vai heittikö se meidät automaattisesti siinä, koska me oltiin periaatteessa siinä kohdassa silloin? Ei oltu. Ei kyllä oltu, juu. Ja se näkyy ihan selvästi, että se siirtyi sinne. Joo, niin näkyy. Nyt tässä on joku... Mitä helvettiä? Mitä me pitää tehdä? Tuolla on joku mettä käyty. Oliko ne tullut näin? Varmaan mennyt. Mä en muuten katsonut, että tuliko magnifying glassia. En mäkään kyllä kattonut sillä silmällä, mutta en mä kyllä nähnyt, että olisi ollut. Tässä käy vielä tarkistaa. Joo, helvetti. Vois kuvitella, että jos toi on lähtenyt Hane, niin toi on meistä Jamesin luokka, kun sillä ei ole ketään muita frendejä oikeastaan. Toisaalta se olisi voinut, niin toisaalta se on kyllä voinut mennä piiloon sinne greenhouseenkin, kun se tietää niiden läsnäolosta, että voi sielläkin olla periaatteessa. Me saatiin toi teippi, nyt se on ihan varmaan toi teippi pitäisi ehkä käyttää johonkin, mutta se olisi ollut se loogisin paikka se. Mutta se voi muuten olla myös siellä tavarahuone ja sit siellä on se teippi siellä varasto. Niin muuta voi ollakin. Täällä ketään.
Oli hieno. Mä katsoin, että se on Jamesin kämpillä. Jep. Näkis mitään syytä, että miksi James olisi ottanut sen sinne kämpille. Jep. Voidaan mä käydä siellä. A few more questions, if you don't mind. No, mä kysyä. Ever seen tape like this anywhere before? No. Okei, mä voin kysyä nyt siltä That's all for the moment. Thank Rebekalta you. tosta teipistä kanssa. Niin totta. Ja tietysti sitä Emmalta olisi voinut kysyä, kun sä vittu lähti sieltä. Niin, mutta toisaalta käykö eikä siellä varastossa ennen kuin puhut tolle? No en mä usko, A few more questions, if you don't mind. Mä luulen, että tällä ei mitään väliä tällä järjestyksellä, mitä tekee. Have you seen patterned tape like this anywhere before? Oh, Ryan's got some. I know because I borrowed it. When was that? A couple of months ago? Have you still got it? I don't think so. I haven't seen it since then. Okei, se on se... Tuo puhuu paskaa, se on nähnyt sen aikaisemmin. Niin, koska se on korjannut sen ikkunan. Se pistetään siihen, että ihan selkeä juttu ainakin mun mielestä. Broken bubble window. Tape it over the broken window to make it safe. Aha. You last saw that sticky tape 2 months ago, is that correct? Yes. So how come you used it last week to tape over the broken window outside? That's the same tape. Well, I must have been mistaken. You see, the reason I'm asking is that it's exactly the same tape that was found attached to Kate's driving license, found at the scene. The tape that only Ryan has. Ryan, and of course, you. So what are you saying? Who's got the tape now? Do you know where it is? No. No, I don't know where it is. Why are you asking me about this tape? You seem nervous, Rebecca. Is there a problem? Well, you're practically accusing me of having something to do with that woman's murder, aren't you? I wasn't accusing you of anything, Rebecca. Unless there's something you'd like to tell me. No, I wouldn't like to tell you anything. Okay, well, that's fine. Obviously, we'll be swabbing everyone in the area for DNA, so if anything comes up on Kate's license, DNA traces. What will come up? Nothing will come up. Right, I've had enough. I've got to get back. Rebecca! Would you like to explain to me exactly what is going on? Which bit? The fact that some leggy bitch was trying to steal my husband? I think you had better tell me what you know, Rebecca. Okay. You want to know what I know? Kate Vine seduced my husband and was going to blackmail him. Not only did she sleep with him, that whore did it just for his money, our money. How did you work that out? I heard her. I knew it was her arguing with Emma Bowman. Emma was trying to talk her out of it. And how did she come to be at the lake? She dropped that driving license thing when she came in. She was drunk. She dropped her bag. I took it out to the woods and stuck it over the lake. Then I waited for her. When she came out, I told her where it was, that someone had just run off into the woods with it. You led her to the lake. She was reaching out over the lake to get it. I didn't do anything. She just fell in. But you let her drown. It was dark. I couldn't see anything. I couldn't help her. Really? Did you try, Rebecca? Well, it was too late. She was just flapping about in the water. It was pathetic. She was making these gurgling sounds. And what did you do? I got a big stick. I just pushed her down with it until she stopped. Well, she was dead anyway. What did it matter? You killed her, Rebecca. She slept with my husband. She didn't, Rebecca. Was Emma? What do you mean? You got the wrong girl. Who? Emma. Oh, shit. It was Emma. Rebecca Rand, I am arresting you for the murder of Kate Vine.
You do not have to say anything, but anything you do say may be taken down and will be used in evidence against you. Do you understand? Fuck. Yes. So, it appears that Kate Vine's death was a tragic case of mistaken identity. But there are some loose threads here. What was Ryan doing with Kyle and that girl in the woods? What if I hadn't interrupted? And what really happened to Liam last year? It seems I've only scratched the surface of Atlas and the Rand business empire. Trying to find out about Paul Rand's past is like peering into dense fog. He gives nothing away and covers his tracks with military efficiency. However, what is known is that Paul Rand has a lot of connections in high places, politicians, celebrities, business leaders. Perhaps James Wilson's ideas weren't too wide of the mark after all. I get the feeling there's still a lot more to learn about the Rand business empire. You're gonna have to excuse us. Atlas is closed for the moment, but we'll be open again very soon. Thank you for your interest. Ja miksi se lähti karkuun se Simon? Niin. Mitä helvettiä? Eli taisi olla tässä. Niitä pedattiin selvästi jatko-osa tälle pelille. No ei pedattiin, mutta ei tää nyt tulla. Tulla. Tämä on hyvä peli tää oli joka tapauksessa. Kyllä. Onko tässä jotain mahdollisia muita lopetuksia tälle pelille vai onko tää nyt niinku ihan se vaan, että miten tää peli loppuu? Niin, en tiedä. Kyllä vois jotenkin kuvitella, että ei tätä niinku muulla tavalla olisi voinut lopettaa, vaikka tosiaan ei noita loose endejä nyt. Jep. On varmaan achievementeista näkee varmaan, että ne kaikki on saanut. Se on Kickstarterista fundattu. Tästä on tehty sit joku lyhyt elokuva tästä lopusta, kun tää joku Feona Films. En tiedä yhtään. Oli sen pituinen se. Dedicated Arrow. Was experimental independent game made by Tiny Budget. If you liked, please leave a review of the game and make yourself heard. Progress 96%, mitä jäi. Siinä oli varmaan joku, joka olisi voinut käyttää joku. Niin kun me mentiin sille, niin me mentiin, katos, me ei näytetty Emmalle siinä oli muuten se. Me ei käyty sen Emman luona, niin se luultavasti. Finding Pop, niin meillä on jäänyt jotain noita. Niin onko noin, mitkä ei ole vihreitä, niin meillä on löydetty niitä. Ei, mä veikkaan, että siinä se jäi se Emma kuulustelematta siitä. No niin, voi olla joo. Jäikö meiltä ketään muita? Ei. Ei vissiin. No vittu. No joo, no mut se nyt meni. No, loppuu taas arvosanat. Kyllä tälle varmaan 8,5 antaa. Tekee 9 voit sitten. Mä mietin, että mä annan 8 Obra Dinnille, mutta se on ehkä liian pieni. No vittu. No 9 tällä. Kyllä mä pidän edelleen parhaana kuitenkin vielä Golden Idolia. Tää oli kuitenkin tosi hyvä, mutta pidetään siinä 9. No, ensi kerralla sitten taas jotain muuta. Kyllä.